Kello alkaa olla. Säikäytän tehdä. Kello alkaa olla 6. Tervetuloa oikein paljon kaikki tänne Metsävaalipaneeliin. Tänään tämän aiheena on Tampereen kuntametsät ja niiden käyttö. Minun nimeni on Kalle Kari. Olen mukana tässä Suojellaan Kauppi-Niihamaa ryhmässä ja olen Suomen luonnonsuojeluliiton Pirkanmaan jäsen. Kauppi on itselle erityisen tärkeä polkujuoksuharrastuksen kautta. Mennään kohta panelisteihin, mutta aluksi ajattelin, että alustetaan hieman ensin tilannetta ja päästään sitten paneeliosio vauhtiin. Noin tunti 45 minuuttia, eli kirjasto menee kiinni 2 tunnin päästä, niin pyritään pikkusen ennen sitä lopettamaan. Ja tilaisuudessa on ihan hyvin aikaa yleisökysymyksille myös, eli yritetään ainakin tähän tuntiin saada tämä suunniteltu osuus pakettiin. Ja aloitetaan lukemalla lakia. Luonnonsuojelulain 11. pykälä. Kunta edistää luonnon monimuotoisuuden suojelua sekä maiseman suojelua alueellaan. Edistää. Jotain tehty, on edistetty tarpeeksi, mutta pitäisi tehdä vielä vähän enemmän. Näiden asioiden äärelle olemme tänään tähän metsäaiheeseen 6 saliin kokoontuneet keskustelemaan. Tampereella viime syksynä Suomen 10 suurimman kaupungin yhteisellä luontofoorumilla tehtiin seuraava julkilausuma. Tämä on Tampereen kaupungin sivuilta, löytyy Kaupunkien luontofoorumi 2024. Me, Suomen 10 suurimman kaupungin pormestarit ja kaupunginjohtajat, ymmärrämme luonnon monimuotoisuuden merkityksen ja tunnistamme luontokadon vakavuuden ja sen ratkaisemisen kiireellisyyden. Luonnon monimuotoisuus on tärkeää ihmisten hyvinvoinnille, terveydelle, taloudelle sekä kaupunkien elinvoimalle. Ja näemme tärkeänä, että luonto säilyy monimuotoisena myös tuleville sukupolville turvaten heidän hyvinvointinsa. Lisäksi tuossa julkilausumassa sanotaan, että asetamme kaupungeillemme konkreettiset, mitattavat luontotavoitteet. Tilannekuva on siis se, että ihmisen toimet ajavat muun elämän entistä ahtaammanne, luonnontieteellinen fakta, mutta myös varmasti monen ihan henkilökohtaisesti kokemakin asia on omassa elämässään, että luonto siinä ympärillä tuntuu köyttyvän, metsää kaadetaan, tilalle rakennetaan, kaupunki kasvaa, pyritään ottamaan luonnosta maksimimäärä tukkia, sellua irti. Sienet, linnut, oravat, ketut, sammaleet, purot unohtuvat, jäävät kakkoseksi. Tällä viikolla valtioneuvoston sivuilla julkaistiin ilmasto- ja luontobarometri. Suomalaisten tietoisuus ilmastonmuutoksen ja luontokadon maailmanlaajuisista vaikutuksista on vahva. Selvä enemmistö ilmasto- ja luontobarometrin vastaajista näkee, että ilmastonmuutoksen ja luontokadon vaikutukset näkyvät jo nyt eri puolilla maailmaa. Useimmat suomalaiset ovat jo kokeneet ilmastonmuutoksen vaikutuksia omassa arjessaan. Esimerkiksi 62% vastaajista on kokenut leudompia talvia. Ehkä sellaista tässä parhaillaan elämme. Luonnon monimuotoisuuden köyhtymistä lähiympäristössä on havainnut yli puolet vastanneista. Konkreettisena tekona Suomen luonnonsuojeluliitto ja monet muut olivat allekirjoittamassa tällaista ainutlaatuisen Kauppi-Niihamaa-alueen suojelua, tekemässä suojelualoitetta siitä. Tähän aloitteeseen pääsee tutustumaan suojellaan kauppiniihamaa.fi-sivustolta. Kauppi-Niihamaahan, kuten varmaan kaikkien tällaisten suurien kaupunkien metsiin, lähimetsiin, kohdistuu rakentamispainetta ja aina on helppo nakertaa ja ottaa jostain nurkasta. Hiihtoinfraa tekisi mieli vähän laajentaa, vähän asutusaluetta tuonne ja ehkä joku tie tonne.
Vuonna 2018-2019 tehtiin mittava vertaissuunnitteluprosessi, jossa kansalaiset osallistettiin Kauppi Niihamaan tulevaisuuden suunnitteluun. Rakentamisen ja hakkuiden lopettaminen, hallitun luonnontilan tai sellainen hoitamattomuuden periaatetta sekä suojelun lisäämisestä sai laaja kannatusta tässä vertaissuunnitteluprosessissa. Tässä sitaatti siitä. Kauppi Niihamaa on kansallisesti ainutlaatuinen kaupunkimetsä, joka yhtenäisenä metsäalueena palvelee monipuolisesti erilaisia virkistys- ja liikuntakäyttäjiä. Kauppi Niihamaan metsät pitää säilyttää nykyisessä laajuudessaan, eikä niitä saa enää supistaa rakentamisella tai muulla maankäytöllä. Viime keväänä Tampereen kaupunki teki maisematyölupahakemuksen kirjanpainaja iskemien elävien kuusien poistamiseksi Kauppi Niihamaassa. Tämä olisi tarkoittanut mittavia metsäkoneilla tehtäviä hakkuita eri puolilla aluetta ja heikentänyt luonnon monimuotoisuutta merkittävästi. Sanoin, että tämä kirvoitti oikeastaan tämän Suojellaan Kauppi Niihamaa -aloitteen tekemiseen ja sen peruilta olemme tavallaan nyt tässä. Muistutuksena myös sellainen, että esimerkiksi Kintulammin retkeilyalueen syntyyn kaupunkilaisten painostuksella on ollut merkittävästi vaikutusta. Tässä tällainen pieni alustus nyt tilanteesta. Tarkoitus ei ole pelkästään toki Kauppi Niihamaan metsää käsitellä tässä. Ollaan tematisoitu hieman paneelia. Päästetään seuraavaksi panelisteja vastaamaan ja puhumaan. Jaoteltu vähän tälleen lämmittelyteemaan. Sitten puhutaan kaupunki vastaan luonto teeman alla. Sitten vähän Kauppi Niihamaa suojelualoitteesta tai ylipäätään luonnonsuojelualoitteista. Sitten metsien käytöstä, luonnon monimuotoisuudesta, sitten on loppupuheenvuoroja ja sitten on aikaa yleisökysymyksille. Vähän käytännön asioita panelisteille. Teillä on siellä mikit, käyttäkää niitä, olkaa hyvä, viekää ne lähelle, kun on teidän puheenvuoroja. Ottakaa ne siihen niin tälleen about samalle etäisyydelle kuin itsekin, niin kaikki kuulee hyvin. Mitä pitäisi tämän jakaa vieruskaverille siinä? Ei huudella päälle, koskee yleisöä ja toisia. Mä yritän sitten jakaa, jos on jotain kommenttipuheenvuoroja, niin katsotaan sellaisia. Pidetään vastaukset tiiviinä ja aiheessa, kunnioitetaan toisia. Meillä on täällä tänään panelisteina Markus Viitala, perussuomalaiset. Hyvää iltaa. Mitja Tapio, vasemmistoliitto. Hei kaikille. Tiina Mikkonen, vihreät. Moikka. Anne Liimola, SDP. Tervehdys. Sekä Reeta Ahonen, kokoomus. Moikka. Ja aloitetaan tällaisella, ajattelin, että pari minuuttia voitte käyttää ihan tällaiseen esitellä itsenne, miksi olet juuri tämän puolueen ehdokkaana ja miksi sinut on valittu tai lähetetty tänne paneeliin. Eli pieni esittely itsestään, miksi juuri tämä puolue on sinua lähellä ja miksi sinä olet täällä paneelissa. Semmoinen pari minuuttia per jokainen. Voidaan aloittaa sieltä päästä. Reeta, ole hyvä. No niin, tähän en osannutkaan varustautua, että miksi tämä puolue juuri. No varmaan sen takia, että itselle tämmöinen sydämen sivistys on tärkeä ja se, että kaikilla on tasa-arvoiset mahdollisuudet, niin sen takia kokoomus. Ja minkä takia mut on valittu tähän paneeliin, niin mä uskon, että sen takia, että mä melkein asun metsässä, että siellä vietän tosi paljon aikaa, on luonto- ja eräopas ja ympäristöinsinööri ja varmaan oletan, että nämä on ne syyt, minkä takia sitten itse on täällä. Kiitoksia. No, minut on valittu varmaan tähän sen takia, sanotaan siitä, että minä olen järjestän metsäretkiä
olen ehkä silloin meidän ehdokkaista kaikista eniten metsäihminen, sanon sen nyt tällä tavalla, eli luonto, ympäristö, lähiluonto ja omissa vaalitavoitteissa, niin nämä asiat ovat hyvin voimakkaasti esillä. Miksi SDP, niin se sopii minun arvomaailmaani, eli ne arvot, mitkä SDP:ssä on, niin ne ovat minulle sellaiset, että minä voin ne täysin hyväksyä, ja hyvinvointiasiat on tietysti siellä ykkösenä. Otatko se tänne? Otetaan se Joo. esiin. Yes. Heipä hei kaikille, tosiaan Mikkosen Tiina ja olen Vihreistä. Tällä kaudella on tosiaan ollut yhdyskuntalautakunnassa jäsenenä ja varapuheenjohtajana. Ja vihreiden valinta oli mulle sinänsä helppo. Mulla on, niin kuin ympäristö- ja luontoteemat on ollut lähellä sydäntä. Ja sitten toki myös ajattelen, että esimerkiksi ihmisoikeudet on jakamattomia, niin halusin valita semmoisen puolueen niin kuin omasta näkökulmastani, missä mun ei tarvitse ikinä miettiä näitä asioita, vaan silleen, että omat on aina samaa mieltä. Ja varmaan syy, minkä takia olen tänään täällä, niin on se, että mä oon meidän Tampereen Vihreistä tunnettu vähän sellaisen niin kuin luontohemulina, jos näin voi sanoa. Ja kun valtuustoryhmät esimerkiksi teki tämän Kauppi Niihama-aloitteen yhdessä, niin mä oon ollut vahvasti puuhaamassa esimerkiksi sitä. Ja mä ajattelen, että niin kuin luonto on hyvinvoinnin perusta ja ilman luontoa meillä ei ole mitään, niin sen takia täällä tänään kiva olla. Hei kaikille. Nimi on Mitja Tapio ja puolue tosiaan Vasemmistoliitto. Mä oon Vasemmistoliiton kaupunginvaltuutettu, valtuustoryhmän puheenjohtaja ja myös kaupunginhallituksen jäsen. Ja Vasemmistoliitto on mun puolue sen takia, että mä näen, että meillä on yhteiskunnassa 2 kriisiä. Meillä on ekologinen kriisi ja meillä on eriarvoisuuden kasvun kriisi. Ja mä en usko, että näitä 2 ongelmaa voi tai pitää yrittää ratkaista erillään toisistaan, koska ne molemmat johtuu meidän talousjärjestelmästä, sen rakenteellisista ongelmista, ja Vasemmistoliitto on se puolue, jolla on uskottavimmat ratkaisut näihin ongelmiin. Se, että miksi meiltä juuri mut lähetettiin tänne, niin meillä on toki valtuustoryhmässä useita ihmisiä, joille luonto on tavallaan niin kuin merkittävä prioriteetti, mutta viime aikoina se on osunut hyvin vahvasti nimenomaan mun työpöydälle, muun muassa tämän Kauppi Niihama-aloitteen myötä. Mä ikään kuin koin luontevaksi, että valtuustoryhmän puheenjohtajana otin asian edistämisessä paljon roolia, koska se on meille tosiaan ryhmässä korkea prioriteetti, ja mulla kaikkiaan, kun katsotaan, että mitkä on semmoisia mulle niin kuin politiikassa viimeisten vuosien aikana eniten pinnalla olleita asioita, niin mä oon kyllä huomannut, että se luonto nousee jatkuvasti enemmän ja enemmän ja tavallaan niin kuin muodostaa ikään kuin prosentuaalisesti myös jatkuvasti suuremman osan niistä asioista, joista mä puhun, eli sikäli myös luonteva valinta. Kiva olla täällä. Joo, ensinnäkin mä valitsin perussuomalaiset aikanaan silloin, kun Jussi Halla-aho valittiin puheenjohtajaksi. Mä oon kansallismielinen ja haluan pitää suomalaisten etuja. En mä nyt sitten sen enempää keksi kerrottavaa tähän hätään. Ja sitten se toinen asia, että minkä takia mut valittiin tänne paneeliin, no se johtuu siitä, että mä oon viimeiset 10 vuotta elämässä työskennellyt enimmäkseen metsässä ja oon opiskellut itteni metsuriksi ja metsätalousinsinööriksi, niin ehkä sieltä on sitten toivon mukaan jotain tarttunut matkaa, jotain eväitä, mitä voi täällä sitten ehkä jakaa. Loistavaa. Jatketaan toisella tämmöisellä lämmittelykysymyksellä ja lähdetään sieltä vaikka Annesta eteenpäin sitten ja sitten Reetan viimeiseksi. Mikä on sinulle merkityksellinen paikka Tampereen luonnossa? Onko sulla jotakin sellaista erityistä paikkaa, mikä sua puhuttelee ja minne kaipaa tai missä käyt? No mä onneksi asun ihan metsän keskellä, asun Atalassa ja sanotaan nyt mikä on mulla kaikista lähinnä, niin on tietysti Halimosjärven luonnonsuojelualue ja se luontoalue siinä. Se on helppo, se on mukava alue ja ehkä se on siinä mulle oikeasti se tärkein. Tietysti Kintulammi, mutta sitten sanotaan tuo Viitastenperä Makkarajärven alue, koska on aikoinaan myös tehnyt valtuustoaloitteen sen alueen kehittämiseksi, niin ehkä se on myös semmoinen, joka on tämmöiset helpot, hyvät paikat lähteä aika nopeallakin varoituksella niin lähiluontoon. Kiitos. Meillä on aina hyvä tämä mikin siirtelyleikki tässä samalla. Tämä on jotenkin ihanan hellyttävä kysymys ja mulla ainakin itselle tämä vaihtelee vähän sen mukaan, että missä asun. Ja silloin esimerkiksi kun asuin Annalassa tai Hervannassa, niin vastaus olisi varmasti ollut vähän
erilainen. Ja nyt kun asustelen tässä Tampereen keskustassa, niin kyllä Kauppi Niihamaa on mulle semmoinen henkireikä, että sit varsinkin kun on ollut vaikka pitkiä päiviä töissä tai muuta, niin ihan mielellään otan ratikan alle ja menen sitten sinne poluille käveleen ja sitten tuun paremmin voivana kotiin. Ja tykkään uida tosi paljon, niin varsinkin Näsijärven rannat ja Näsijärvi itsessään on semmoinen, missä kyllä oli sitten talvi tai kesä, niin tulee vietettyä aikaa ja sitten myös Pyynikki. Et siinä on niinku 3 top-kohdetta tällä hetkellä. Hurjan vaikea kysymys, etenkin kun pyyntö oli vain yhdestä, ja mä oon tässä näiden 2 edellisen puheenvuoron aikana kauheasti päätäni vaivannut, että mikä se olisi, mutta kyllä mä totean, että Suolajärvi. Mä oon itse asiassa syntyjäni hervantalainen ja oon Hervannassa paljon liikkunut, mutta se oli vasta aikuisiällä, kun mä ensimmäistä kertaa siellä päädyin luonnossa liikkumaan. Mutta kerta kaikkiaan hämmensi se, että kuinka käsittämättömän monipuolista se jotenkin luonto ja maisema siinä järven ympärillä on. Kun sen koko järven kiertää, niin siellä tulee aivan uskomattoman jotenkin monimuotoista ja monipuolista maisemaa vastaan, ja toisaalta myös valitettavasti merkittävästi ihmisen aiheuttamia jälkiä. Sitten tavallaan niin huomaa, että se on varsin tiheästi asutun alueen likellä, ja semmoista painetta kohdistuu sinne paljon, eli siinä yhdistyy mulle niin jotenkin semmoinen tavallaan henkilökohtainen, hyvin niin jotenkin intensiivinen tunne-elämys tavallaan siitä metsästä, mutta myös se jotenkin suru siitä, että mitä tavallaan niin ihmiset myös luonnolle aiheuttaa. Joo, kyllähän itsellä on erittäin henkilökohtainen suhde tuohon Kauppi Niihamaan justiinsa. Siellä on käyty treffeillä, siellä on käytetty päihteitä, siellä on käyty urheilemassa ja kuuntelemassa samalla musiikkia ja opiskelemassa, koska sitähän ei ole vielä mainittukaan tietääkseni, että Kauppi Niihamaa toimii myös opetusmetsänä Tampereen ammattikorkeakoulun metsätalousinsinööriopiskelijoille. Siellä on päntätty kasvilajeja, sammalia ja muuta mukavaa. Kyllä mä sanon, että ehdottomasti on Kauppi Niihamaa. Nykyään toki kun on muutettu Kiilatun kanssa yhteen, niin se Kalevaharju, niin sieltä on saanut semmoisia mikroluontoelämyksiä, niin semmoisia pikaelämyksiä, matalan kynnyksen pikkukävelyretkiä. Joo, no tälleen paljasjalkaisena tamperelaisena niin on tullut kyllä koluttua aika paljon tätä Tamperetta ja sen metsiä ja tietysti kyllä kaikkea ympäröivää Pirkanmaata muutenkin, mutta tällä hetkellä asun Vuoreksessa, eli ihan siellä metsien keskellä. Ja mulle itselle on kaikkein miellyttävintä päästä metsään niin, että siellä ei olisi ketään muita. Että saan olla siellä ihan rauhassa yksin, niin se on se, mistä mä eniten nautin. Että kuunnella sitä luonnon hiljaisuutta. Mua ei häiritse sinänsä se, kun tiedän, että moottoritiet menee lähellä, niin sen pystyn blokkaamaan kyllä ne äänet ja sit kuulee vaan sen, mitä haluaa, eli metsähuminaa ja lintujen laulua ja kaiken näköistä, mitä siellä metsässä kuulee. Se on niinku mulle se kaikkein tärkein ominaisuus metsässä. Ja sen takia ehkä toi Kauppi Niihamaa ei välttämättä ole mun se favoritti. Olen asunut aikanaan siinä Rauhaniemessä, että on tullut kyllä paljon siellä liikuttua ja edelleenkin sinne usein kyllä lähden mielelläni, mutta ehkä noin Vuoreksen lähimetsät, toki Suolijärvellä tulee ihan älyttömästi kierrettyä, sieltä on löytänyt kaiken näköisiä polkuja ja kiertelen muuallakin, missä ei ole polkuja. Ja kesällä suppailen ja Pyhäjärvi on ehkä sit siinä suppailussa semmoinen mun lempparipaikka, että siellä pääsee sitten jalkautuu välillä niille saarille ja siellä ehkä Lehtisaari on sitten se oma suosikki. Kiitos. Yes, kiitoksia paljon. Mennään seuraavaksi vähän tämmöiseen kaupunki- ja luontoaiheeseen. Ja kaupungillahan on monopoli kaavoitukseen, eli kaupunki päättää alueensa maankäytöstä. Mitä jokaisella neliömetrille on suunniteltu tehtävän ja mikä sen kohtalo on niin sanotusti. Kaupunki on asettanut kasvutavoitteita, eli lisää kaupunkilaisia, kaupunkiin pitäisi kasvaa. Samalla kuitenkin luonnon monimuotoisuutta pitäisi puolustaa. Se on tällainen pieni
ristiriita ja miten me pärjätään nyt sen kanssa. Teille on jaettu tämmöiset kyllä, olen ja ei-laput. Ja näihin teemoihin aina niin kuin alkuun on vähän tälleen ajateltu, että otetaan tämmöinen kyllä ei. Ja kysymys kuuluukin, että voidaanko metsien paikalle rakentaminen lopettaa? Saatte sitten myös perustella toki näitä vastauksia, mutta alkuun tämmöinen kyllä ei, että voidaanko me täällä Tampereella lopettaa metsien kaataminen ja niihin ostoskeskusten, parkkipaikkojen, omakotitaloalueiden, teiden rakentaminen. Voidaanko sitä lopettaa? Eli siellä kaksi nokkelasti keksi, että jotain tuosta välissä en osaa sanoa tai kyllä ei. Eli ei halua. Kiitoksia. Mennään eli sieltä Markus oli sitä mieltä, että ei voida, että niitä pitää uhrailla. Tiina ja Mitja oli sitä mieltä, että kyllä voidaan, ja Anne ja Reeta, että jotain siltä väliltä. Lähdetään täältä alusta vaikka Markus ja katsotaan, miten siitä etenee. 1,5 minuuttia ehkä semmoinen hyvä aika. Katsotaan, mihin se riittää per henkilö. Niin perustelu tuohon äskeisen. Niin, vähän sitä ajatusta, että mikä teidän ajatusten juoksu siellä taustallanne on siihen, että miksi metsien paikalle rakentamista ei voi lopettaa? No ei sitä nyt ikinä ihan kokonaan voi lopettaa, kun meillä on Suomessa nyt kuitenkin niin paljon sitä metsäpinta-alaa. Ja sitten tietenkin kun puhutaan metsistä, niin niitä on aika monennäköisiä, että on myös semmoisia metsiä, joilla ei ole sitä luontoarvoa. Että on taimikoita ja ihan semmoisia puupeltoja, niin niitä sitten ainakin voitaisiin uhrata arvokkaalle ja kipeästi tarvittavalle rakentamiselle. Mä aina välttelen tommosia, että ei ikinä missään tilanteessa semmoisia ehdottomuuksia, mutta ilman muuta just tuo Kauppiniihamn alue, sillä on niin monipuolista ja suurta inhimillistä arvoa, että sen kyllä haluaa säilyttää, ja Puolimatkan Marikkakin on tehnyt aloitteen, että suojeltaisiin. On ihan selvää, että se joten kaupunkilaisten huoli tamperelaisen luonnon säilymisestä tällaisen nopean kasvun aikana on erittäin perusteltu. Mä itse ajattelen, että meidän täytyy jatkossa kehittää meidän kaupunkia entistä vahvemmin siihen suuntaan, että meillä esimerkiksi siirretään johdonmukaisesti vaikka liikenteeltä tilaa ihmisille, jotta me voidaan paremmin turvata se luonto. Kaupunki kasvaa, ihmiset tarvitsee koteja, mutta se, että mihin ja tavallaan niin kuin millä hinnalla niitä rakennetaan, niin se on eri kysymys. Ja tavallaan kun me puhutaan luontokadon torjumisesta, niin me ei voida puhua ainoastaan niistä metsistä, vaan meidän täytyy puhua esimerkiksi myös siitä liikennepolitiikasta tai niin kuin muusta tämän tyyppisestä, että miten me voidaan niin kuin siltä sektorilta siirtää tilaa asuntorakentamiseen, koska semmoista rakennettua ympäristöä tästä kaupungista kyllä löytyy ja sitä tiivistämisen varaa yhä löytyy, mutta metsien suhteen tilanne on toinen. Ja kaikkiaan siis mun ajatukseni jotenkin politiikassa perustuu siihen, että mä haluan lisätä tulevien sukupolvien vapautta tehdä omat ratkaisunsa. Jos me hakataan tamperelaiset metsät, niin heiltä se vapaus viedään. Kiitos. Joo, tähän on hyvä jatkaa Mitjan ajatuksista, koska mä ajattelin myös niin, että niin kuin kaadettua metsää ei saa takaisin, ja se pitää olla aina semmoinen tiukan puntaroinnin paikka, ja myös se, että puhutaan, että jotenkin talousmetsä tai puupelto olisi semmoista, mitä saa kaataa, niin se on mun mielestä vähän jotenkin ajatusmaailma, mitä mä en itse jaa, koska se, että on talousmetsää tai puupeltoa, niin se on ihmisen päätös. Ja myös ihmisen päätöksellä näistä yksipuolisemmista metsistä voidaan saada monimuotoisia. Ja se on esimerkiksi semmoista työtä, mitä meidän ehdottomasti Tampereella pitäisi tehdä. Ja kun mietitään, Mitja hyvin nostetaan niin kuin liikennepuolta, niin Tampereellahan liikennesuunnittelussa autoilu on pitkään ollut ykkönen. Ja jos mietitään, että miten saada niin kuin luonnolle lisää tilaa ja päästöjä alas, niin on selvää, että autoilu ei voi samalla tavalla vallata tilaa. Ja sitten taas esimerkiksi sitä tilaa voidaan miettiä muuhun, esimerkiksi siihen rakentamiseen. Ja on myös ihan selvää, että jos rakennetaan korkealle, niin saadaan kyllä ihmisille hyvin tilaa ja myös saadaan tiivistettyä ikään kuin sen nykyisen infran ympärille jo.
En haluaisi yhtään metsän päälle rakentaa, mutta heti nyt mä ajattelen tätä kaupungin historiaa. Kaupunki kasvaa 6 000 asukkaalla ja kaupungissa on päätetty tiivisrakentaminen ja se tarkoittaa sitä, että silloin rakennetaan tietylle alueelle tiiviimmin, jotta sitä luontoa säilyy. Hervantajärvi on sellainen alue, jossa päätettiin aikoinaan, että siellä rakennetaan tiiviisti. Siellä on hyvin tiiviit pienet omakotitalotontit ja kerrostaloalue, jotta sitä luontoa saatiin säilytettyä, mutta oli tarve saada lisää tilaa asukkaille. Mietin Vuoresta, mietin Hervantaa, kaikki ne on rakennettu metsän kallioiden keskelle. Itse ihan oikeasti järkytyin Ojala-Lamminrahkan vaikutusta ja sitä, kuinka paljon Lamminrahkan Kangasalla teki Lamminrahka-alueella sen, että sieltä metsät hävisi. En ole yhtään siitä ollut iloinen, mutta nämä silloin sitten, kun tarvitaan asukkaita. Mutta tiivis rakentaminen on vaihtoehto sille ja haluan suojella luontoa, mutta metsää. Mutta esimerkiksi Kaupinlaakson takia on jo puita kaadettu ja tuleva kaupungin osa Ruotulaan ja Ratikka Linnainmaalle tarkoittaa sitä, että varmasti sinne puitakin myös kaatuu. Joo, no itse en sitä kannattanut missään kohtaa, että sieltä kaupista oltaisiin yhtään metsää kaadettu rakentamisen tieltä, mutta on kyllä realisti, eli meidän kaupunki kasvaa kovaa tahtia ja se tarkoittaa sitä, että ihan kaikkea ei pystytä rakentamaan niin kuin mihinkään keskustaan, esim. Ullakkorakentamisena tai muuta, ja toisaalta myöskin ihmiset haluaa asua myöskin muualla kuin pelkästään keskustassa, ja meidän ei ole mahdollista kasvattaa sitä keskusta-asujien määrää niin kuin loputtomiin. Ja sitten tämmöiset erinäköiset projektit, kuten Puskiaisten oikaisu, sitä en itse kannata missään nimessä, ja tällaiset niin kuin, luontoarvoiltaan tärkeät kohteet, niin ne pitää kyllä mun mielestä ehdottomasti säilyttää. Ja näen kyllä siis sen, että on sitä sellaista metsäaluetta, joka ei ole sitten niin tärkeää luontoarvoiltaan, että sitten pystytään kyllä sitä sitten myöskin käyttää rakennustarpeisiin, koska se on ihan satavarma, että ei Tampere ole lopettamassa sitä kasvuansa tässä kohtaa. Kiitoksia. Jatkokysymys just olisikin tähän kaupungin kasvamiseen, että mihin ne rajat, voidaanko sellaisesta asiasta edes keskustella, että mikä olisi optimaalinen kaupungin koko? Mikä olisi mikä on semmoinen optimikoko Tampereelle asukasluvussa? Onko tällainen kysymys koskaan käynyt mielessä? Mihin se tulisi asettaa? Olkaa hyvä. No, mä voin vaikka aloittaa. Aloita sä varmaan järjestystä. Niin. Mennään. Joo, toi on mun mielestä tosi hyvä ja mielenkiintoinen kysymys. Toi on varmasti siis myös semmoista, mitä ei jännittävästi olla siis välttämättä Tampereella ihan hirveästi pohdittu. Se, mikä se niinku jotenkin eksakti asukasmäärä on, niin siitä on mun mielestä vaikea haarukoida ja mun mielestä enemmän pitäisi puhua siitä, että mikä on se tavoite, että millainen Tampere haluaa olla. Ja nyt tähän mennessä me ollaan valittu vähän niin kuin semmoinen elinvoiman ja vetovoiman tie, että me halutaan niin kuin kasvaa ja saada tänne asukkaita ja voidaan niin kuin kysyä sitä, että onko se vaikka niin kuin 10 tai 20 vuoden päästä se tie, millä halutaan olla, tai että jos valitaankin se, että Tampere on vaikka niin kuin hyvinvoinnin pääkaupunki, niin mitä se tarkoittaa. Ja tämä on niin kuin mun mielestä enemmän semmoista keskustelua ylipäätänsä siitä niin kuin Tampereen visiosta, mitä pitäisi käydä, ja jos puhutaan hyvinvoinnista, niin ei se voi tietenkään tarkoittaa vain meidän ihmisten hyvinvointia, vaan niin kuin kaikkien lajien ja myös ympäristön hyvinvointia näin niin kuin kokonaisuudessaan. Mennäänkö me täältä päin vai mistä mä? Voitte jo laittaa päin. No niin, mennään. Sitä mukaan, kella niin aikaa ja vastaus hankalaan kysymykseen valmiin. Joo, kaupunkihan on vetovoimainen. Siis Suomihan on nyt 800 vuotta onnellisinkin maa ja
Tampere on kovin vetovoimainen ja se tarkoittaa sitten, että miten me tehtäisiin, sanottaisiin yhtäkkiä, että ei tänne saa kukaan tulla. Että se kuulostaa kyllä aika pahalta ja kyllä kaupunki varautuu siihen, että kasvava kaupunki tarvitsee asukkaiden asuntoja, mutta minkälaisia asuntoja minnekä. Ja itse on kyllä myös se, että se hyvinvointi on aika olennainen asia, että haluanko katsoa 2 metrin päässä olevaa tiiliseinää vai haluanko katsoa lähiluontoa. Ja tähän tarkoittaa myös sitten sitä, että myös tänne muuttavilla on toiveita sitä, että he haluaa väljemmille, he haluaa luonnon keskelle. Ja tarkoittaa Nurmi-Sorilaa, jossa kaupunki on tehnyt muutokset. Ihmiset haluaa luonnon keskelle, niin se tarkoittaa myös sitten silloin, että siellä tehdään jotain toimenpiteitä. Että tämä on kyllä aika tämmöinen, en kyllä itse sanoisi, että meidän pitäisi pistää niin kuin rajat kiinni ja ette tuu tänne. Että se on tosi kova juttu, mutta että tämä on koko suuntaus Suomessa, että tietyt kasvukeskukset vetää, mutta tässä pitää ottaa huomioon seutu ja seudun kanssa tehdään yhteistyötä tässäkin asiassa. Mutta uusi valtuusto, ollaanko me siellä, niin uusi valtuusto miettii tätä ja tuo on tosi hyvä kysymys viedä, mutta kaikki tämä elämä täällä nyt tällä hetkellä näyttää ja perustuu sille, että kasvua pitää saada, niin siitä on kaupungissa lähdetty. No niin, mä nappaan nyt sit mikin tässä kohtaa. Joo, mä itse en ole miettinyt tosiaan tätä kyllä kauheasti, että mikä olisi sopiva väkiluku Tampereelle, mutta ei Suomessa nyt väkiluku kuitenkaan mitenkään räjähdysmäisessä kasvussa ole, että meillä täällä sinänsä mitään kauheata huolta olisi siitä, että rupeaa luonnon kantokyky tulee niin kuin rajat siinä vastaan, että ei olla missään niin kuin semmoisessa tilanteessa siinä mielessä täällä. Mutta toki sitäkin kannattaa ehkä pohtia, että minkälaisia ratkaisuja se sitten vaatii, jos se kasvu jotenkin lähtee lapasesta. Mutta onhan meillä esimerkiksi Pohjois-Tampere, niin sehän on erittäin harvaan asuttu ja siellä on hyvin niin kun, pinta-alaltaan se on niin kun kaikkein suurin Tampereella, mutta sitten taas väkilukultaan ehdottomasti pienin. Mutta ei sellaista päätöstähän ei ole tehty valtuustossa, että sinne päin erityisemmin sitten laajennettaisiin. Mutta sitäkin sitten varmaan voi, jos tulevaisuus siltä vaikuttaa, niin sitäkin vaihtoehtoa pohtia, että onko se teisko kuitenkin se tulevaisuus. Mutta ei tässä nyt ehkä mun mielestä nyt sellaista hirveän kriittistä tilannetta ainakaan vielä ole, että meillä on paljon niitä uusia alueita, jossa on tilaa kyllä tuhansille ihmisille tänne muuttaa, että Hiedanranta on vielä ihan alkutekijöissään ja Vuoreksessakin on vielä tilaa ja muutenkin meillä on näitä muitakin alueita ja sitten tätä tiivistämistä, mitä keskustassa päin tapahtuu, niin en ole siitä silleen huolissaan tässä kohtaa. Mä suhtaudun puolestani jokseenkin hämmentyneesti sellaiseen niin ikään kuin itseisarvoiseen kasvun tavoitteluun, jota tamperelainen kuntapolitiikka tällä hetkellä aika merkittävästi on. Sillä on syynsä, joiden vuoksi ihmiset haluaa Tampereelle muuttaa, ja sillä on erittäin hyvät perusteet, miksi Tampere on tällä hetkellä niin rakastettu kaupunki, enkä mä ajattele, että meidän pitäisi ruveta nyt semmoista muuria kaupungin ympärille rakentamaan, ja on varmasti myös niin, että jotta tilanne ikään kuin merkittävällä tavalla muuttuisi, niin se käytännössä tarkoittaa sitä, että kaupungin pitäisi heikentää tamperelaisten elämänlaatua, mikä ei kyllä kuulosta kauhean vaihtoehdolta, mutta kyllä mun on todettava, että mä oon tosi huolissani siitä, että mikä tavallaan tämän kehityksen ikään kuin semmoinen päätepiste tai niin kuin suunta on ja millä hinnalla se toteutetaan. Mä itse ehkä ajattelen, että Tampereen ei tarvitse olla kaupunki kaikille. Meillä käydään paljon tätä myös edellä käytyä keskustelua tällaisista niin kuin Nurmi-Sorilan tyyppisistä omakotitaloalueista siitä, että ihmiset haluaa asua luonnon lähellä, mutta onko Tampere sitten välttämättä oikea paikka? Mä en nyt sano mitenkään absoluuttisesti, että semmoinen omakotitalon rakentaminen Tampereella väljemmille seudulle pitäisi pistää just nyt seis.
Mut kyllä mua niin jotenkin pohdituttaa, että miksi Tampere haluaa olla niin ikään kuin jokaiselle sopiva kaupunki, koska meillä on niitä vahvuuksia. Tampereen nimenomaan kaupunkimaisuus houkuttaa ihmisiä ja toisaalta meillä on myös tämä seutu. Tampereen kaupunkiseudulla tehdään tosi tiivistä yhteistyötä myös ikään kuin kuntarajojen yli ja sikäli mä en tosiaan niin hahmota sitä, että miksi Tampereen pitäisi vastata kaikkiin mahdollisiin asumisen ja elämisen tarpeisiin ja ehkä myös sitä kautta voidaan sit löytää niitä reittejä ikään kuin kestävämpään väestön kasvuun Tampereella. Joo, samaa mieltä Mitjan kanssa monessa asiassa, eli että ei nähdä niin Tampereen kasvua minä itseisarvona, että sitä pitäisi tavoitella keinolla millä hyvänsä. Että me halutaan lisää suomalaisia, lisää kotimaista syntyvyyttä tai sitten edes semmoisia maahanmuuttajia, jotka osaa elää ihmisiksi ja tekee jotain järkevää täällä, mutta ei tosiaan keinolla millä hyvänsä haluta houkutella ketä tahansa tänne asumaan, mutta jos osaa elää ihmisiksi ja jos on täällä jotain järkevää tuottavaa tekemistä, niin mikä siinä, tänne vaan. Varmaan kerrot, miten liittyy kuntavaaleihin. Kuntavaaleihin. Mä en ala yleisö saa tehdä päätelmiä ja saa kysyä lisäkysymyksiä ja muita. Mä en ole tässä grillaamaan ketään erityisemmin. Mennään seuraavaan aiheeseen ja jutellaan vähän Kauppiniihamaan suojelualoitteesta. Suojellaan Kauppiniihamaa ajaa koko alueen suojelua vähän tällaisella virkistys- ja luonnonsuojelualue nimen alla. Meillähän on Tampereella Kintulammilla, joka on niin retkeily- ja luonnonsuojelualue, niin nyt sille vähän tällaiseksi vastinpariksi virkistys- ja luonnonsuojelualuetta. Näemme, että tämä alue on ainutlaatuinen, arvokas, kulttuurisesti että luontoarvoiltaan, ja luonnonsuojelualue olisi konkreettinen teko, jolla tietty alue asetetaan rakentamisen ja sen kasvun ulkopuolelle, ja se suojellaan tulevaisuuteenkin. Siispä lyhyt ja ytimekäs kysymys, kyllä ei. Pitäisikö Kauppiniihamaa suojella? Olkaa hyvä. Harvinaisen yksimielistä porukkaa täällä. Mahtava nähdä. Mulla olisikin ollut jatkokysymyksenä niille punaisille lapulle, että kuinka paljon harmittaa, että Pyynikki on suojeltu. Mutta joo, olkaa hyvä. Toki tässä tulikin vähän perusteita, mutta sellaiset nopeat, jos haluaa kertoa Kauppiniihamaan suojelun puolesta. Tai vaikka siitä, että jos itse tulee nyt valituksi ensi kaudelle, niin millä lailla sitä haluaisi edistää ja mitkä ne omat näkemykset Kauppiniihamaa-alueen suojelusta. Vaikka Markus, siitä ole hyvä, voit aloittaa. Joo, kyllä me kannatetaan voimakkaasti tätä suojelua tietenkin. Tässä on ollut tiettyä persufobiaa ilmassa, että ei haluta suojella meidän kanssa, vaan vasemmistopuolueet on tehnyt oma aloitteen keskenään, mutta ei siinä kukin tavallaan. Kiitoksia. Ja sitten. Ettei suu kuiva. Joo, ettei suu kuiva, kun täällä öyhöttää niin kovasti. Kaupille tosiaan hyvin monipuolista käyttöä. Tässä on tätä väestöpohjaa, eli näitä käyttäjiä aika paljon, että saadaan sitä hyötyä siinä mielessä irti. Ja sitten on sitä opetuskäyttöä, urheilukäyttöä ja halutaan myös laajentaa latuverkostoa silleen, että saataisiin vastaamaan kansainvälisen kilpailun vaatimia kriteerejä. Että sen verran ollaan vähän leikkaamassa sieltä pois. Mutta kuitenkin kannatetaan suojelua, mutta ei kannateta kuitenkaan yksityisten maiden pakkolunastamista tai aktiivista edistämistä sen puolesta, että saataisiin yksityisiä maita valtion tai kaupungin omistukseen. Joo. Kauppiniihamaa on poikkeuksellisen laaja ja paikoin jo vanha metsäalue aivan Tampereen keskustan kupeessa ja sellaisenaan ehkä myös niin voisi ajatella, että valtakunnallisestikin arvokas ja aivan ehdottomasti suojelun arvoinen. Ja mä itse jotenkin on voimakkaasti kiinnittänyt huomiota siihen tamperelaisen politiikan trendiin, että isosta metsästä on helppo kaataa aina silloin tällöin pikkasen jotain, mutta kyllä mä näen, että ne rajat on vedettävä nyt ja ne rajat on myös vedettävä niin, että sit myöskään niin tämmöisiä suuria railoja esimerkiksi näiden mainittujen kisakelpoisten latujen muodossa sinne ei ole aiheellista tehdä, koska ne luonnollisesti vaikuttaa metsäekosysteemiin huomattavan paljon. Kauppiniihamaa on jo, sitä on
monin tavoin kuormitettu ja mä oon hyvin huolissani siitä kehityskulusta ja kyllä mä uskon, että se mahdollisimman ripeä suojelu on nyt se reitti, joka tässä täytyy ottaa. Jes, kiitos. Ehkä pieni kommentti tässä Markukselle, että kritisoit, että ei olla tehty aloitetta yhdessä, niin aika hyvin puheenvuorossa tuli esiin ne syyt, että minkä takia aloitetta ei voitu tehdä yhdessä, eli tavallaan voidaan niin kuin siis puhua suojelusta, mutta suojeluhan tarkoittaa eri puolueille myös eri asioita. Ja ylipäätään, sit kun lähdetään ensi kaudella pohtimaan sitä, että mitä se suojelu tarkoittaa, niin tällä kaudella esimerkiksi ollaan nähty tosi paljon semmoista mun mielestä niin kuin aika turhaakin vastakkainasettelua esimerkiksi niin kuin virkistystoiminnan ja suojelun välillä. Et me ei ole niin kuin vieläkään oltu yhdessä pöydän ääressä puhumassa siitä, että mitä se suojelu tarkoittaisi, mitä toimintoja alueella vieläkin voisi olla, ja tämä on semmoinen asia, mikä ehdottomasti ensi kaudella pitäisi tehdä. Ja tänään Orpon hallituksen niin sanotut satumetsäkriteerit, kun hyväksyttiin, niin sehän tarkoittaa entistä enemmän sitä, että kuntien vastuu luonnonsuojelussa nousee, koska luonnonsuojelulaki ei tue siinä enää niin vahvasti. Niin silloin mun mielestä niin kuin Tampereella se, mitä on suojeltavissa, niin pitää ihan ehdottomasti suojella, ja Kauppiniihama on erittäin hyvä esimerkki siitä. Kauppiniihamaa on nakerrettu jo riittävästi ja sitä minusta ei pidä nakertaa yhtään siitä. Kuten sanoin jo aiemmin, siinä lähistöllä tulee rakentamista, mutta siinä on kuitenkin lähdetty siitä, että Kauppiniihamaan ei enää kosketa. Tosiaan tammikuun kaupunginvaltuustossa SDP, Vihreät ja Vasemmisto jätti valtuustoaloitteen Kauppiniihaman metsäalueen suojelemiseksi, eli siellä on kyllä vahva tahtotila politiikolla tämän asian suhteen, ja tämähän on nyt sitten valvottava asia, että uusi valtuusto vahtii, että näin tehdään. Mutta näin hyvä yhteistyö siellä on tämän asian suhteen, niin mun mielestäni tässä nyt pitää luottaa siihen, että näin toimitaan. On kysymys ainutlaatuisesta alueesta ja hyvin lähellä asutusta, että me on pystytty jättämään noin iso alue, niin se on ainutlaatuinen alue kaupungissa. Kiitos. Joo, siis Kauppi on todellakin, Kauppiniihama, niin kuin tässä nyt kaikki on todennut, niin on ainutlaatuinen ja laaja, yhtenäinen metsäalue ja hyvin lähellä kuitenkin loppupeleissä Tampereen keskustaa ja monimuotoista luontoa siellä ja tärkeitä luontoarvoja, niin itse kanssa toivon, että se kyllä koko alue sieltä suojellaan, mutta mulle se suojelu myöskin tarkoittaa siinä mielessä sitä, että siinä virkistyskäytössä tulisi hyvinkin tarkkaan sitten rajata esimerkiksi maastopyöräily, mitä tapahtuu monissa suojelukohteissa poluilla, niin se kuluttaa sitä maata ihan hirveästi ja saa ikäviä ja semmoisia seurauksia aikaa, jotka on niinku, ei välttämättä ole sitten enää korjattavissa. Että tätä toivoisin, että niin kuin enemmän sit noilla suojelualueilla rajoitettaisiin, että pyörällä ei tarvitse päästä luonnonsuojelualueella rellestään ihan niin kuin mielinmäärin. Että se on semmoinen, mikä itseä hirveästi häiritsee. Että tästä on käyty yhdyskuntalautakunnassakin, jossa on istunut nyt reilu 10 vuotta, niin tätä asiaa sielläkin on puitu, että kun on toivottu ihan pienimmillekin suojelualueille sitä, että se pyöräilymahdollisuus säilyy, niin mun mielestä ne reitit pitäisi sitten olla erikseen, että ei käytetä sitä suojeltua maastoa sitten siihen. Kiitoksia. Luonnonsuojelualoitteita on jätetty myös Hervantajärven luoteisosaan, Kalevanharjulle, Iidesjärven alueelle. Seuraava kysymys kuuluukin, että onko Tampereen tarpeen perustaa lisää luonnonsuojelualueita, että Kauppiniihamasta oltiin sangen niin yksimielisiä, toki käytännön eroja ehkä siellä sitten vastauksissa jonkun verran esiintyi, mutta olisiko jotakin muuta, mitä pitäisi suojella näistä Tampereen kaupungin kuntametsistä? Jos vaikka Markuksesta aloitetaan sieltä ja mennään sitten sieltä takaisin. Joo, kyllähän sitä muutakin suojelua voi olla
katsoo aina tapauskohtaisesti, että mitkä ne luontoarvot tosiasiallisesti on ja toisaalta mikä on se käyttö sitten, että kuinka moni siellä loppupeleissä käy, että onko sitä urheilukäyttöä ja muuta. Ja sitten voitaisiin panostaa myös luonnonhoitoon, että esimerkiksi metsän polttaminen eli kulottaminen, niin se olisi tosi tärkeää tiettyjen pyrofiilisten lajien säilyttämiseksi. Että monet eliölajit, niitä on satoja eliölajia, jotka tarvitsevat sitä palannutta puuta, että ne pärjäilee. Kun suuria kaupunkeja... Oliko? Mä olin ajatellut sille, että Reeta No, jaha. No niin. Joo, no mä oon kyllä kans sitä mieltä, että kyllä ehdottomastikin kannattaa ja pitää muitakin kuin pelkästään Kauppiniihaman alueelta löytyä niitä suojeltavia kohteita. Ja sille ei aina ole merkitystä, että onko se välttämättä isokaan kohde, että voidaan suojella ihan vaikka jonkun tietyn eliölajin eli elinympäristöäkin, mutta kyllä se on tärkeää, että löydetään niitä suojelukohteita. Että no, ei enempää sanottava, kyllä tarvitaan, pitää suojella. Joo, tuossa ihan nyt piti käydä kertaamassa kaupungin sivulla, että kuinka paljon meillä onkin luonnonsuojelualueet. Ja nyt täytyy ihan, vaikka on ikäni Tampereella asunut, niin ihan en kerinyt kaikkia paikantamaan. Että en kyllä ihan kaikkia tiennyt, missä onkaan tämmöinen paikka. Eli nyt on kyllä tekemistä paljon retkeille. Nyt täytyy käydä nämä kaikki luonnonsuojelualueet läpi. Mutta tosiaan niitä oli 20 ja on... Atalan Risso on tulossa ja Härmälän Vähäjärvelle uusia. Tosiaan Porttikiven Ilkan kanssa tehtiin Iidesjärven luonnonsuojelualueen perustamiseksi niin aloite. Eli näitä on kyllä tehty, eli kyllä tällä joudutaan niin kuin taistelemaan tämän luonnon puolesta. Ja on tosi tyytyväinen siihen, että kansalaiset on aktiivia, että asukkaat on aktiivisia näissä asioissa. Mun mielestä se on tosi hyvä, se on poliitikolle tosi suuri tuki, että alueiden puolesta taistellaan ja otetaan niitä asioita esille. Kiitos siitä kaikille, että jos ei muuten luontoa saada ja luonnon erityispiirteitä jossain hoidettua ja pitämässä, että pysyy siellä, niin silloin luonnonsuojelualueita tarvitaan ehdottomasti. Ja olen oikeasti aika tyytyväinen, että Tampereella on luonnonsuojelualueita perustettu. Yes, kiitos. Samoin kuin Anne, niin en ole kerännyt käymään kaikissa luonnonsuojelualueissa, mitä Tampereella on, ja itse asiassa se on semmoinen bucket listillä oleva asia, että pitäisi käydä, että tietää vähän missä päin ne on ja ikään kuin minkä takia niitä on suojeltu. Mutta ylipäätään mun mielestä se, että valtuutetut tekee niin paljon aloitteita luonnon suojelemisesta, niin kertoo siitä, että sitä asukkaiden huolta luonnontilasta kuunnellaan. Toki ne aloitteet itsessään ei vielä muuta maailmaa, mutta ne kuvastaa myös sitä, että kyllä päätöksenteossa tiedetään se, että 90 tamperelaista on siis huolissaan luonnon tilasta, ja nimenomaan sit kun lähdetään miettimään sitä, että millaisia alueita suojellaan ja muuta, niin mä toivoisin, että me päästään semmoiseen, että me ei aina mietitä sitä ikään kuin ihminen edellä, se ihmisen virkistäytyminen edellä, vaan nimenomaan luonto edellä, se, että pysäytetään luontokatoa, miten me annetaan muunlajisille mahdollisimman hyvät olot, ja toki mitä Reetakin sanoi, että voidaan suojella niin kuin pienempiäkin alueita, se on just näin, mutta ennen kaikkea Tampereella vielä, kun meillä on todella yhtenäisiä isoja viheralueita, niin nämä varsinkin monimuotoiset alueet on semmoisia, mitä ehdottomasti kannattaisi tutkia, että suojellaanko niitä ja millä perusteilla. Ja ylipäätään se, että me ei anneta niin kuin luonnon mennä liian pirstaleiseksi, niin se on semmoinen, mikä mun mielestä Tampereella pitäisi ihan ehdottomasti ottaa tavoitteeksi. Kun me verrataan Tamperetta muihin suuriin kaupunkeihin, niin siinä huomattavasti Tampereella suojeluaste on matalampi kuin lähes missään muussa suuressa kaupungissa Suomessa, ja se on aika oireellista. Meillä on myös luonnonsuojeluohjelma, joka on vanhentunut jo vuosia sitten, ja uusi on nyt tulossa päätöksentekoon tänä vuonna. Ja mä jotenkin ajattelen, että nyt nähty suojelualoitteiden suma, se on valtavan positiivinen asia. Musta on aivan valtavan hienoa, että sekä tamperelaiset että myös sit poliittiset päättäjät on kiinnostuneita meidän suojelualueiden vahvistamisesta, mutta mä näen, että se on myös oire siitä, että meillä nimenomaan luonnonsuojeluun ei ole panostettu riittävästi ja sitä alueiden määrää ei ole saatu kasvatettua sillä nopeudella kuin esimerkiksi luontokato meiltä ikään kuin vaatii. Ja kyllä mä toivon, että niitä prosentteja saataisiin mahdollisimman ripeästi korkeammalle, koska tamperelainen luonto sen todella ansaitsee.
Ja toivon myös, että politiikassa nimenomaan luonnonsuojelu puhuttaisiin jatkossa enemmän. Esimerkiksi rakennetun ympäristön viherryttäminen on aivan tavattoman tärkeää. Se on tosi tärkeä osa kamppailua luonnon köyhtymistä vastaan, mutta kyllä se tavallaan niin kuin selkäranka tulee nimenomaan sieltä suojelualueista ja tavallaan sen niin kuin selkärangan turvaamisesta. Näin ajattelen. Kiitoksia. Mennään seuraavaan vähän niin kuin osioon ja puhutaan metsien käytöstä. Kaupungin viranhaltijat päättävät aika pitkälti talousmetsien sekä virkistysmetsien käytöstä. Heillä on aika suuri harkinta tässä. Heitä ohjaa metsien hoidon toimintamalli ja nykylinjaa voisi ehkä kuvata vähän tällaiseksi, että on delegoitu viranhaltijoille Tampereen metsien käyttö. Onko tämä nykylinja teidän metsien käytössä ja käsittelyssä teidän mielestänne hyvä, kyllä vai ei? Okei, otetaan semmoiset nopeat vastaukset. Kukas aloittaisi tällä kertaa? Jos sieltä vaikka Tiina aloittaisi ja mennään sitten Anneen päin. Joo, no ensinnäkin mun mielestä niin kun tälleen päätöksentekijän näkökulmasta niin kertoo se nykyinen malli siitä, että luonto ei ole prioriteetti ja ikään kuin se päätös siitä, että miten luonto ja metsiä kohdellaan, niin se on just delegoitu sinne niin kuin virkavastuulle. Ja niin kuin toisena asiana mun mielestä pitää huomioida ihan ehdottomasti se, että jatkossa tämä asia olisi eri tavalla ja me muutetaan ylipäätänsäkin meidän linjauksia ja päästään niin kuin irti siitä vanhanaikaisesta ajattelutavasta, että vaan myyntikelpoisella luonnolla olisi jonkinlainen arvo, vaan me saataisiin niin käännettyä sitä meidän nykyistä mittaristoa myös siihen, että sillä puulla, joka on siellä metsässä, joka siellä vanhenee, joka lahoo ja jää sinne palvelemaan muita lajeja, niin sillä itsellään olisi myös arvo. Kiitoksia. Olin sattumoisin asunto- ja kiinteistölautakunnan jäsen, kun viimeksi hyväksyttiin metsienhoidon toimintamalli. Se ei mennyt sieltä heti läpi ja kyllä siinä, kun te tutustutte siihen, niin kyllä siellä selvästi korostuu luonnon monimuotoisuus siinä on niin kuin oikeasti kaikille vähän kaikkea, mutta kyllä se painopiste on siellä, että Tampereella metsissä on tärkeää se luonnon monimuotoisuus, mutta myös se, että ne on retkeily- ja virkistysalueita. Eli siellä korostuu ihmisten hyvinvointi ja että metsä on sellainen paikka, missä koetaan voivan hyvin. Eli minusta se ohjelma on kohtuu hyvin ja se meni eteenpäin. Ja minusta kaupungissa on pakko määritellä, kuka hoitaa mitäkin alue, kuka vastaa jostakin alueesta. Eihän meillä esimerkiksi jotkut retkeilyalueet, jos ei joku vastaa niitä, niin eihän ne olisi niin hienossa kunnossa kuin ne Tampereella on. Eli kyllä siellä vaaditaan vastuutahot, jotka hoitavat niitä ja pitävät alueita kunnossa. Meillähän on Tampereella myös retkeilyn kehittämisohjelma ja tosiaan luonnon monimuotoisuus. Ja tämä luontoon liittyvät asiat, niin mä toivon, että mitä tässä oli äsken esillä, niin niitä kyllä mietitään, että minkälaisella ohjelmatyylillä lähdetään eteenpäin. Eli pitää katsoa sitä ohjelman rakennetta ja niin, että ne on sitovia ja siellä on selkeät tavoitteet, mitä valtuustokaudella esimerkiksi toimitaan. Ja Tampereella on tosi tiukat tavoitteet hiilineutraalisuustavoitteille, niin nehän pitää ottaa myös näissä kaikissa ohjelmissa huomioon. Sanotaan, että lautakunnissa on yhdyskuntalautakunta tai asunto- ja kiinteistölautakunta, niin lautakunnan jäsenillä on aika merkittävä rooli näissä ohjelmien hyväksymisessä. Kiitos. Joo, itse toivoisin kyllä, että näitä käytäisiin vielä niin kuin enemmänkin läpi. Ja enkä tarkoita sitä, että välttämättä valtuusto on se taho, joka todellakaan tekee näitä päätöksiä. Että kyllä tietysti se on ne työntekijät, jotka niitä sitten loppupeleissä siellä niin kuin tekevät niin kuin ammattiosaamisella. Mutta se, että mun mielestä se on jäänyt niin kuin nämä metsien hoidolliset asiat on jäänyt kyllä aika niin kuin pienelle niin kuin semmoiselle huomiolle esim. Strategiassa. Et mun mielestä niitä pitäisi sen takia tuoda enemmän kyllä päättäjien niin kuin
tietoisuuteen. Mä ainakin omassakin valtuustoryhmässä, kun käytiin tätä keskustelua, niin sitä joutui kyllä hyvinkin hakeen vaikka talousmetsien hoidosta, että minkälaista suunnitelmaa siellä on olemassa, niin kissoja ja koirien kanssa sitä kyllä sai hakea. Että sillä tavalla toivoisin, että tähän tulee muutos, että se tieto on helpommin löydettävissä ja myöskin pidetään niin kuin kartalla päättäjiä siitä, missä mennään. Niin se olisi erittäin toivottavaa. Et ei mun mielestä meillä kauheasti esim. Siellä yhdyskuntalautakunnassa ole ollut metsien hoitosuunnitelmaa esimerkiksi. Se ei niin, mutta toisaalta sitten kun kaavoitusta siellä kuitenkin käydään, niin siinä mielessä se kyllä kuuluu. Että sen silleen toivoisin muutosta, mutta en itse kyllä tietenkään halua kenenkään työntekijän paikkaa olla sitten viemässä, mutta tämmöinen tiedon kulku pitää tässä ainakin muuttua. Sano vaan. Mä jotenkin on viime aikoina aika monesti löytänyt itseni sellaisesta tilanteesta, jossa esimerkiksi tamperelaisilta tulee palautetta tai luen vaikka lehdestä jostain meidän metsistä tehdystä toimenpiteestä ja tavallaan niin lähden sitten ikään kuin poliitikon roolissa hakemaan tietoa, että mitä on tapahtunut ja niin mikä homma. Ja näissä tilanteissa on tavallaan niin huomannut sen, että se valta on hyvin vahvasti siellä virkakunnassa. Ja tämmöiset niin metsien hoidolliset toimenpiteet nähdään ikään kuin semmoisena hallinnollis-byrokraattisena asiana, jolla ei ole niin mitään tekemistä politiikan kanssa, ei mitään tekemistä sen kanssa, että mitä kaupunkilaiset haluaa, paitsi ikään kuin tällaisessa niin ylätason ohjelmakirjauksissa. Ja kyllä mä ajattelen, että viime aikoina esimerkiksi tietysti tämä Kauppi Niihaman suunnitellut kirjanpainajahakkuut oli aika hyvä esimerkki siitä, että niin Tampereen linja ei tällä hetkellä vaikuta olevan linjassa esimerkiksi sen kanssa, että mitä tamperelaiset haluaa. Ja kun tämmöiset päätökset etenee niin voimakkaasti viranhaltijaprosesseissa ilman, että ne tulee niin juuri mitenkään niin politiikan pöydälle, niin kyllä se on myös vallan näkökulmasta tosi vaikeaa, koska tavallaan se periaatteessa viimekätinen vastuu on politiikassa, mutta jos politiikalla ei ole ikään kuin riittäviä ja oikea-aikaisia tapoja puuttua, niin se on sitten vaikeaa ja erityisen tärkeää ehkä on metsien suhteen, koska tosiaan sitä kerran kaadettua metsää ei takaisin pystytä ja vahingot on sitten syntyneet, jos siihen asti on ehditty. Joo, kyllähän tuossa metsän käytössä monenlaisia kompromisseja ja semmoista kokonaisoptimointia voitaisiin harrastaa enemmänkin. Että esim. Mitja mainitsi just sen noista suunniteltavista kirjanpainajahakkuusta, niin siinäkin on semmoinen kompromissimahdollisuus, että laitetaan semmoisia feromoniansoja, joihin ne kirjanpainajat oikeasti kiipeää ja ne kuolee sitten sinne. Et yhteen semmoisen tötteröön niin menee 60 000 kirjanpainajaa kerralla ja muita tuholaisia. Et siinä saadaan niin molemmista vaihtoehdosta parhaat puolet, että ne tuholaiset ei hävitä enempää sitä metsää, mutta ei tarvitse kuitenkaan tehdä hakkuita. Ja yleisellä tasolla niin olen ihan kohtuu tyytyväinen siihen, miten Tampere käyttää omia metsiä. Että ei tullut mitään isompaa negatiivista palautta kansalaisilta siitä, että oltaisiin jotakin ikäviä luontokohteita ryöstöhakattu. Ja kyllä uskon, että jatkossakin on varmaan näin, kun ottaa huomioon, että ketkä tätä kaupunkia nyt niin kuin hallitsee. Kiitos. Miten suhtaudut niin sanottuun hallittuun luonnontilaan? Eli metsiin ei pääsääntöisesti koskettaisi. Ehkä jos siellä menee jotain ihmisten kulkuväyliä, niin tämmöiset riskipuut kaadettaisiin ja pätkittäisiin silleen. Mutta annetaan sen luonnon niin olla ja kehittyä itse. Ei mennä sinne niin meidän esteettisen silmän takia poistamaan risukoita tai muuta tällaista niin sanottua esteettistä metsänhoitoa tai metsänhoitoa sellaisena, vaan annetaan se olla tämmöisenä luonnontilaisena. Minkälaisia ajatuksia tällaiseen suhtaudut? Jos aloitetaan sieltä itse metsäasioista Markuksesta vaikka ja mennään siitä sitten Mitja ja siitä eteenpäin. Joo, suhtaudun aika positiivisesti tuommoiseen hoitamattomuuteen. Siinä täytetään useampia tavoitteita. Toisaalta säästyy rahaa, kun ei tarvita kalliita ukkoja sinne raivaille jokaista pikku risua. Ja toisaalta sitten tulee sitä monimuotoisuutta, kun on niitä riistatihekkyjä sitten linnustolla. Ja itseäkin olen hyödyttänyt tuon luonnonsuojelun tälleen, kun mä urakoin, mä teen raivaussahan töitä, niin siinä voisi jättää aika paljon luvan kanssa raivaamatta, kun luonnonsuojelun nimissä.
siinäkin voi hakea jonkinnäköisiä kompromisseja, että jos on joku tärkeä maisemapaikka, niin sitä voidaan pitää auki ja raivata, mutta ei tarvitse sitten ihan kaikkea käydä trimmailemassa jokaista pikkutaimeen sieltä. Miten suhtaudun? Suhtaudun varsin positiivisesti. Musta tuntuu, että jotenkin semmoisessa suomalaisessa metsäkeskustelussa sitä hallitsee jotenkin semmoinen kansallisromanttinen ideaali sellaisesta jylhästä ja tavallaan niin maalauksissa kuvatusta metsästä, vaikka metsäluonto on tosiasiassa hirvittävän paljon monimuotoisempaa ja tavallaan kun meillä on semmoinen yksi tietty tosi kapea mielikuva, niin se sit ohjaa jotenkin sitä, että mitä metsiltä halutaan. Ja jos esimerkiksi sitä meidän metsien hoidon toimintamallia katsoo, niin kyllä siellä itse asiassa korostuu tosi paljon se, että metsissä täytyy tehdä toimenpiteitä, jotta ne ovat esteettisesti miellyttäviä, mikä on mulle jotenkin kertakaikkisen omituinen ajatus. Me myös esimerkiksi tutkimustiedosta ajatellaan, jos me tavallaan niin halutaan niin asettaa painoarvoa tälle niin virkistysnäkökulmalle, niin me tiedetään tutkimuksista, että mitä rehevämpää tai niin mitä monimuotoisempaa, mitä jotenkin monipuolisempaa metsä on, niin siitä suurempaa myös sen niin virkistysarvo on ja sitä voimakkaammin se niin ihmiseen myös fysiologisella tasolla vaikuttaa. Niin sikäli on tosi jotenkin omituista, että meillä paikoin halutaan ikään kuin jotenkin kahlita metsät ja ikään kuin pyrkiä siihen, että ne olisi mahdollisimman niin jotenkin siistejä ja helposti lähestyttäviä, mutta se ei ole metsän tarkoitus. Olkaa hyvä. Kiitos. Joo, Mitjalla oli oikeastaan aika monta hyvää ja samaa pointtia, mitä olisin itsekin tässä sanonut, mutta ehkä niin kuin mun mielestä on tärkeää myös tunnistaa, että meillähän on todella monta erilaista tapaa tuottaa vihreätä kaupunkiin, eli käytännössä tarkoitan sitä, että rakennetussa ympäristössä se luonto on niin kuin erilaista, se pitää vähän niin kuin erikseen, vaikka jos me halutaan keskustorille tällä hetkellä tuoda latustoa, mikä esimerkiksi tekisi siitä tosi paljon viihtyisämpää, niin sille on tilausta, mutta sitten taas jos puhutaan niin kuin ihan semmoista laajemmista metsäalueista ja muista, niin nimenomaan suhtaudun erittäin positiivisesti siihen, että ne sais olla sellaisia kuin ne on. Ja ylipäätään niin kuin esimerkiksi, jos puhutaan vaikka niin kuin Kauppiniihammasta esimerkkinä, niin jotenkin se, että mitä siellä saa tehdä ja mitä siellä ei saisi tehdä, niin mun mielestä sitä koko keskustelua ehkä niin kuin vaivaa semmoinen ihmisten aika vinoutunut luontosuhde, että me ollaan totuttu aika semmoiseen, pitää olla nättiä polkua ja on kuullut näitäkin, että on hirveää, että puut varistaa havuja tai neulasiaan laduille tai että koska on niin tiheään oksia, niin eihän tänne enää lunta tule. Ja tämä niin kuin mun mielestä kuvastaa sitä, että ollaan me niin kuin aika irrallaan luonnosta ja nimenomaan tämänkin takia olisi tosi tärkeää, että meillä on semmoista luontoa, joka kasvaa sellaisenaan, jotta me ikään kuin opitaan siihen, että kyllä se luonto on oikeasti semmoista, mikä kasvaa itse siellä metsässä, että ehkä niin, me ollaan vaan aika paljon itse muokattu sitä luontoa ja sitä kautta myös sitä omaa luontosuhdettamme. Jos jatkaisi tuosta luontosuhteista, mä olen tämän asian kannalla, mutta mä mietin, että onko suomalaiset ihan kaikki metsäkansaa. Eli se, että osa lähtee metsään, niin edellyttää osalle se, että hän kokee, että se ympäristö on turvallinen ja siellä pitää olla polku. Se ei tarkoita, että on 2 metrin paanat tai 5 metrin paanetta kulkee, vaan että siellä on polku, jota pitkin voi kulkea luonnossa. Sitten on erikseen ne ihmiset, jotka menee ihan minkälaiseen metsään vaan ja ovat valmiita. Eli jotenkin tämä tämmöinen, niin kuin meillä on, niin meillä on hyvin monimuotoinen tämä metsä. Ja mun mielestä se on meillä rikkaus ja se mahdollistaa sen, että ihmiset voi sitten sen oman taitonsa ja kykynsä mukaan lähteä erilaiseen metsään. Ei kaikki lähde suunnistamaan tonne johonkin metsään, jos ei ole yhtä ainutta polkua ja lähde sinne menemään. Et se, että meillä on nyt tässä lähellä kaupunkia näitä polkuja metsissä, niin sehän tarkoittaa sitä, että meillä on hirveän helppo mennä. Ja toivon, että se rohkaisee sit ihmisiä enemmän harrastamaan luonnossa kulkemista ja vaeltamista muutenkin. Eli muistetaan tämmöinen niin kuin luonnon monimuotoisuus, niin tässä metsässäkin se, että meillä on niin kuin erilaisia metsätyyppejä, missä me voidaan harrastaa ja kulkea. Meillä on marjametsät ja meillä on paikat missä sitten pääsen siellä vaeltamaan niin, että saan kokea sen, että ei missään ole ketään ja ei tarvitse olla polkua ja minä pärjään täällä. Eli minusta tämä on Suomessa hieno asia. Ja myös täällä Tampereen lähistöllä. Ole hyvä.
Kiitos. No mä oon kyllä aika lailla Annen kanssa samoilla linjoilla. Se, että mä itse nautin pohjoisen poluttomista erämaista, en todellakaan kaipaa sitä, että siellä on yhtään polkua, vaan menen siellä rämmin, miten sattuu, niin mä en sitä odota sitten toisaalta kyllä muilta. Et se on tosi tärkeää, että kaikilla olisi niinku yhtäläiset mahdollisuudet päästä sinne luontoon. Ja sen takia tuommoinen lähiluonto, joka on saavutettavaa, on äärimmäisen tärkeää. Ja myös pitää muistaa se, että meitä on erilaisia ihmisiä. Että osa tarvii niitä esteettömiä, niitä vähän leveämpiä baanoja. Koska se on muuten väärin, että me puhutaan, että kaikkien tarvitsisi päästä vaikka metsään, mutta sitten kuitenkin ollaan sitä mieltä, että sitä ei voi yhtään hoitaa, vaikka että sinne sitten olisi mahdollisuus päästä. Että totta kai se semmoinen ajatus siitä, että metsäluonnolle ei kauheasti mitään tarvisi tehdä, niin on aika ihana ajatus, mutta sitten loppupeleissä, jos me halutaan, että kaikilla on yhtäläiset mahdollisuudet päästä nauttimaan siitä jonkinlaisesta metsäkokemuksesta edes, niin sitten täytyy pitää siitä huolta, että on niitä hoidettuja polkuja ja esteettömiä ratkaisuja niille ihmisille, jotka ei lähde sinne samalla tavalla niin kuin itse lähden rämpiin ihan ilman mitään määränpäätä, niin kaikkien ei tarvitse tehdä sitä sillä tavalla. Itsellä oli nopea kommentti. Kiitos. Aivan nopeasti. Mä itse hahmotan, että tämä kysymys koskee nimenomaan niin metsällä tehtäviä toimenpiteitä. Sinänsä mun mielestä tämä polkukysymys on jossain määrin erityyppinen kysymys. Meillähän siis metsissä saatetaan vaikka kaataa tietyltä alueelta puita, jotta se olisi virkistyskäyttäjille ikään kuin esteettisesti miellyttävämpää tai tehdä niin kuin aukkopaikkoja niin kuin tämän tyyppisistä syistä. Ja tavallaan niin tämä on se näkökulma, josta mä kommentoin. On tosi hyvä, että meillä on polkuja ja myös esteettömiä reittejä. Niitä varmasti tarvitaan Tampereelle lisää, mutta se, että mikä niin kuin se painopiste on, niin mä kommentoin nimenomaan tavallaan niin kuin siitä näkökulmasta, että miten niin kuin varsinaisesti metsää kohdellaan. Kiitos. Joo, kyllä. Saanko mä sanoa säkkiä kommentti vielä tähän? No siihen vielä sanoisin, että mun mielestä tällaisia niin kuin kulttuurihistoriallisia vaikka näköalopaikkoja ja muita, niin kyllä niitä silti on ihan hyvä pitää, koska se semmoinen vaikka, että jostain korkealta näkyy järvelle, niin joka on siinä aina ollut se näköalapaikka, niin kyllä semmoiset on kyllä ihmisille tärkeitä. Kyllä mun mielestä siinä mielessä saa toki tehdä semmoista jotain risukoitten poistoa myöskin. Tiivistetään pikkusen kiitoksia näistä. Mulla olisi täällä kysymyksiä vielä, mutta annetaan kohta yleisöllekin. Vielä tällaisesta vähän niin kuin luonnon monimuotoisuusaiheesta, että voidaanko me uhrata luontoa yhtäällä ja sitten kompensoida sitä toisaalla? Niin että me tehdään tämmöistä, voidaanko tämmöistä kauppaa käydä? Mitä te ajattelette tämmöisestä, että puhutaan tämmöisestä kompensoidista ja niin kuin monimuotoisuutta tuolla, mutta tähän nyt asfalttia ja kerrostaloja. Jos vaikka Markus aloittaa. Erittäin mielenkiintoinen kysymys, että edesmennyt Pentti Linkolahan sanoi, että hänelle on tärkeintä, että se metsä ylipäätänsä jossain olemassa, se tieto siitä, että se on olemassa, eikä välttämättä se, että pääseekö siellä käymään, niin mä en tiedä mitä mieltä on yleisö, että kumpi on tärkeämpää, se tieto ylipäätänsä, että jossakin on sitä ikimetsää, vai se, että se ikimetsä on siinä lähellä, siellä pääsee itse käymään. Kyllä se tietenkin helpottaa semmoista kompromissien tekemistä ja asioista sopimista, jos olisi joku erityisen tärkeä paikka, mihin pitäisi päästä rakentaa, ja sitten se voitaisiin jotenkin kompensoida vaikka pinta-alaltaan isompana jossain muualla suojelualueena kauempana Tampereelta. Mutta toki siinä sitten menetettäisiin se käyttöarvo ja se inhimillinen terveyshyöty, mitä sitä metsästä voitaisiin saada. Ekologinen kompensaatio ei voi olla ensimmäinen, ei toinen eikä varsinaisesti edes kolmaskaan vaihtoehto, vaan se on ikään kuin aivan siellä keinolistan loppupäässä. Luontoarvoja ei voi kompensoida yksi yhteen, ja musta on hirvittävän tärkeää, että kun me puhutaan nyt nimenomaan kaupunkinäkökulmasta, niin historiallisestihan kaupungit on rakentunut nimenomaan sellaisille alueille, jossa on poikkeuksellisen
arvokkaita, merkityksellisiä luontoarvoja. Ja se, että tavallaan niin kuin, jos me täällä vaikka kaadetaan metsää, niin me kaadetaan luultavasti luontoarvoiltaan varsin huomionarvoista sellaista, ja mikä sitten on tavallaan se kohde, jolla sitä kompensoidaan myös tavallaan niin niiden kriteerien vedenpitävyys, sikäli kun tällaisia kompensaatiohankkeita toteutetaan, on aivan ensiarvoisen tärkeää, ja me ei luonnollisesti voida myöskään kompensoida asukkaiden mahdollisuuksia päästä luontoon, ja me ei tavallaan niin voida kompensoimalla säilyttää sitä, mikä meille tamperelaisille on suunnattoman rakasta. Kiitos. Joo, täysin samaa mieltä Mitjan kanssa. Mä itse näen, että niinku kompensaatiolle varmasti tulee niinku poliittisesti olemaan kysyntää, että me saadaan ikään kuin enemmän päättäjiä luonnon puolelle ja tavallaan saadaan semmoinen vähän niin kuin siirtymävaihe käytyä. Ja mä niinku itse näen, että esimerkiksi jos me puhutaan tietyistä infrahankkeista, niin kuin vaikka siitä, että miten ihmiset liikkuu kaupungissa, niin varmasti semmoisissa kompensaatio on paikallaan, koska ylipäätään silloin me saadaan vaikka enemmän tilaa kestävälle liikkumiselle pois vaikka semmoiselta, mikä sattuu ehkä aiheuttamaan päästöjä tai saastuttamaan, niin tämmöisissä ehdottomasti kompensointia mun mielestä pitää ottaa myös niin kuin lähtökohdaksi se, että niissä infrahankkeissa luonnon monimuotoisuutta myös lisätään. Eli tavallaan ei vaan ajatella, että tästä nyt raivataan luonto pois ja se laitetaan johonkin muualle, vaan myös sinne, missä jo rakennetaan, niin voidaan tuoda luontoa niin kuin tavallaan mukana, että tämä pitää ottaa semmoiseksi niin kuin mun mielestä tekemisen lähtökohdaksi. Olen sitä mieltä, että jos joku luontokohde on ainutlaatuinen, niin se on ainutlaatuinen. Sitä ei voi mitenkään kompensoida, että laitetaan 2 kilometrin päähän, katsotaan sieltä joku paikka, että nyt on kompensoitu ja nyt meillä on hyvä mieli. Mä vierastan tämmöistä ajattelua. Mä vierastan ihan hirveästi sitäkin ajattelua, että sä voit lentää ihan kuinka paljon tuolla, mutta kun sä maksat siitä, niin sit sulla on hyvä mieli, kun nyt sä oot huolehtinut ilmastoasioita, kun sä sait maksaa. Et mun mielestä joku asia on ainutlaatuinen, niin silloin se on arvokas ja sitä ei silloin tuhota sitä paikkaa. Ja silloin täytyy tehdä ratkaisuja sen mukaan, että mihinkä sitten me ei haluta tätä paikkaa tuhota. Tämä on ainutlaatuinen. Meidän on silloin mietittävä, jos me halutaan siihen vastaavaa jotain tehdä, niin sitten on etsittävä se paikka jostain muualta. Ainutlaatuisuus on ihmisissä ja luonnossa ainutlaatuista. Joo, mä en kanssa itse henkilökohtaisesti tähän kompensaatioon sillä tavalla usko, että sillä ei voida korvata sitä, mikä on menetetty. Eli se kannattaa tarkkaan miettiä, että mikä se painoarvo sitten on, että saada siihen tilalle jotain muuta vai tuhota sitten se olemassa oleva kohde. Että ei se vaikka siihen tilalle tai johonkin lähelle sitten jotain muuta niin kuin, ei voi sanoa edes vastaavaa, mutta jotain tilalle sitten kehitellään, niin se ei ole sama asia. Eli juuri niin kuin Annekin sanoi, että sitten pitää tehdä se päätös, että säilytetäänkö se ainutlaatuinen paikka vai halutaanko se sitten tuhota. Kiitoksia paljon. Mennään vielä loppupuheenvuoroihin. Tommonen napakka 1,5 minuutin rajoitus kaikille. Aloitetaan vaikka Mitjasta, mennään sinne päin ja sitten Markus saa loppupuheenvuoron. Mitä puolueesi on tehnyt luontokadon pysäyttämiseksi Tampereella ja mitä itse lupaa tehdä? Eli tämmöisillä ajatuksilla ja mennään sen jälkeen sitten yleiskysymyksiin. Mitä puolueesi on tehnyt ja mitä itse lupaa tehdä luontokadon pysäyttämiseksi? Jos me katsotaan tamperelaista politiikkaa, niin sehän perustuu hirvittävän paljon siihen, että me sovitaan asioista ennen kuin asiat menee esimerkiksi äänestyksiin. Ja mun tuntumani mukaan meidän väki on ollut erittäin aktiivisia silloin, kun on käyty semmoisia niin pohjustavia keskusteluita esimerkiksi tulevista hankkeista. Ja tämä on ehkä se niin keskeisin väylä. Suurin osa vaikuttamisesta ei ole semmoisia niin näkyviä yksittäisiä valtuustoaloitteita tai niin tämän tyyppistä, vaan varsin näkymätöntä ja hiljaista työtä, mutta tosiaan muun muassa tässä monta kertaa tällä porukalla mainitussa suojeluvaltuustoaloitteessa Kauppiniihamon oltiin mukana ja meillä on myös kuluvalla valtuustokaudella tehty valtuustoaloitteita muun muassa
lintujen törmäyskuolemien estämiseksi ja pyrjäisten elinolosuhteiden turvaamiseksi ja ties mitä näiden 4 vuoden aikana on tapahtunut. Mutta jos me katsotaan tulevaa 4 vuotta, niin mä näen, että kaupungin kasvaessa meidän täytyy jatkossa aivan erityisellä tarmolla kiinnittää huomiota siihen, että mitkä ne luontovaikutukset on, ja Vasemmistoliitto on puolueena sitoutunut siihen, että se luonto on aidosti siellä prioriteettilistalla, ja meidän täytyy myös varmistaa, kun me ollaan saatu nyt luonnon monimuotoisuustyö ikään kuin myös laajemmin käyntiin, että ne toimenpiteet, joita me tehdään, on aidosti vaikuttavia eikä pelkkää viherpesua. Kiitos. Kiitos. Tästä on helppo jatkaa, koska vasemmiston kanssa etenkin yleensä löydetään yhteiset sävelet näissä asioissa, ja meilläkin erilaisia aloitteita on tehty, niin kuin mainittu, niin tässä Kauppiniihama-aloitteessa ollaan oltu mukana, ja sitten esimerkiksi ollaan ryhmällä tehty vaikka tästä just, että jos on niin kuin infrahankkeita, niin niissä pitää myös lisätä luonnon monimuotoisuutta. Tästä toki ollaan inspiroiduttu, kun Helsingissä tämmöinen on tehty, ja siitä on todella hyviä käytännön esimerkkejä, että miten se on siellä tehty, kun vaikka Raidejokeria on rakennettu, niin miten sinne nimenomaan on tuotu myös luontoa tosi vahvasti niin kuin mukana. Ja toki tämä kuntapolitiikka, niin kuin Mitja hyvin kuvasi, niin on aika semmoista hiljaista puurtamista siellä vaikka lautakunnissa ja muualla, ja nimenomaan ne niin kuin vaikuttamisen paikat käytetään niin kuin suljettujen ovien takana, ja se on semmoista työtä, mitä kyllä niin kuin meilläkin vaikka yhdyskuntalautakunnassa itse ja kollega Jaakko Vuorion kanssa ollaan tehty, ja tiedän, että myös muut muualla on tehnyt, mutta ennen kaikkea niin kuin ensi kaudella mä näen sen, että kyllä meidän pitää saada luonto kaiken päätöksenteon keskiöön, ja nimenomaan sille, että mitä tahansa päätöksiä me tehdään siitä, että miten Tampere kasvaa tai miten täällä asiat toimii, niin meidän pitää arvioida luontovaikutukset ihan kaikessa. Olen samaa mieltä, että olen ajanut kaupungille lapsivaikutusten arvioinnin päätöksenteon kohteeksi, ja tuo luontovaikutusten arviointi on minusta ehdottomasti tärkeää. Ensi valtuustokaudella tosiaan tarkistetaan ohjelmia, me tehdään pormestariohjelmaa ja tehdään strategiaa, ja minusta sinne pitää luontoasiat saada voimakkaasti. Ja kuten jo aiemmin sanoin, niin hiilineutraalisuustavoitteet on kaupungilla tosi vaativat, ja siihen sitoudutaan. Luonnon monimuotoisuuteen, jos sanon omasta puolestani, niin ilman muuta tuo Kauppiniihama metsäalueen suojeleminen oli meille ihan todella tärkeä, siitä kiitos hyvästä yhteistyöstä, ja luonnon monimuotoisuus on kyllä meillä sydämen asia, että se on tärkeää muistaa ja huolehtia, ja uskon, että tässä pöydässä kaikki me niin kuin tehdään töitä sen eteen, ja itselleni on ollut ympäristöasiat tosi merkittävä asia, ja niiden puolesta olen puhunut ja aloitteita tehnyt, ja kuten sanoin, niin vaaliohjelmassa niin on minulla edelleen ja uskon, että meillä kaikilla tässä näyttää olevan. Joo. Joo, kiitos. Tässä kävi aika hyvin selväksi, että siellä valtuustossa politiikassa, että siellä ei niinku yksin kauheasti pärjää, että se on sitä yhteistyötä ja myös sitä kompromissien hakemista, että niillä pääsee siellä eteenpäin. Et yleensä se on niin, että yksi puolue ei yksin saa välttämättä kauheasti mitään aikaan, että sitten yhdessä niitä saadaan eteenpäin. Ja siitä just kertoo esimerkiksi tämä hiilineutraaliustavoite, mikä Tampereella on 2030 vuoteen mennessä, niin sekin on yhteistyön tulosta, ei pelkästään siitä voi kukaan yksin ottaa kunniaa, vaikka kivaa se olisikin. Mutta paljon on tehty tosin hyviä päätöksiä tuolla valtuustossa, mutta paljon on kyllä vielä tehtävää. Ja itse toivon kyllä, että jos nyt pääsen sitten vaaleissa läpi, niin toivon, että paremmin tullaan ottaa ympäristönäkökohdat sekä luonto jatkossa huomioon päätöksenteossa. Kiitos. No niin, vähän paha sanoa, että mitä persut on siellä päättänyt, kun mä en ole siellä valtuustossa ollut, mutta sen kyllä tiedän, että persut ei paikallistasolla Tampereella ole siellä vallan ytimessä, että ei istu oikein niissä pöydissä, missä päätetään, kun meillä on se koalitio siellä. Jos mut nyt valitaan, niin mä lupaan pyrkiä just asunto- ja kiinteistölautakuntaan, jossa päätetään näistä metsäasioista, ja tulen puhumaan virkistyskäytön puolesta, että se on semmoinen ennaltaehkäisevä tekijä, että ehkä vähemmän sitten
olisi niitä mielenterveysongelmia ja jopa itsemurhia, jos ihmiset pääsee liikkumaan ulkona luonnossa jatkossakin. Mahtavaa. Kiitoksia paljon. Tässä oli minun valmisteltua osuutta tai meidän työryhmän valmistelemaa osuutta. Ja nyt on yleisökysymysten aika. Kättä rohkeasti pystyy. Sieltä mä tuon täältä mikkiä kierrätän, niin pääsee ääneen. Joo, veteraana Jukka tuossa. Niin voisi sekä kommentti tai yksi kysymys. Eli nyt tähän, kun tässä aika paljon puhuttiin sitä perusajatuksesta virkistyskäyttö kautta luonnonsuojelu. Ja toisaalta sitten niitä käyttäjäryhmistä, minkälainen metsä, niin mä pitäisin erittäin tärkeänä sitä, mikä aloitettiin jo kaupunginhalman vertaissuunnittelussa. Meitä oli polkujuoksijat, maastopyöräilijät ja me tässä koilliskulkijoissa mietittiin ne samoja asioita. Eli tavallaan sitä, että pääpaino pitäisi olla sillä ohjeistamisella. Merkataan sinne, minne mä menen maastopyörällä, minne mä menen, mitkä on tarkoitettu tavallaan esimerkiksi tämmöisen kevyt polkuun, minne onko mennä esimerkiksi kävellen, mitkä on urheilukäyttöön. Ja tavallaan niin kuin, ohjeistetaan, opastetaan ihmisiä niiden käyttöön ja merkataan ne. Eikä eri väreillä, esimerkiksi tämä on maastopyöräilyreitti ja sitten ennen kaikkea, että ne luontoalueet, jotka halutaan suojella. Ne tehdään hyvin tiettäväksi ja selvästi myöskin merkitään sinne, että missä ne on. Ja sitten toinen semmoinen niin kuin kysymys, että kun mä tuossa tutustuttiin itse kukin tuonne Kaupinlaaksoon, niin se, että mitenkä siellä suorittavalle tasolle tämä saadaan tiettäväksi, mitä siellä pitää tehdä. Koska kun mä juttelin tuolla lautakunnan muuten ihmisten kanssa, niin kyllähän siellä käydään niin, että oho, että siellä on vähän enemmän puuta nurin kuin olisi pitänyt. Ja sama homma tämä, meillä on hyvä tämä Raakkujoki, täällä hyvä esimerkki kanssa siitä, kun ei se tieto mene sinne suorittavalle tasolle. Ja mun mielestä myös sitä valvontaa, että miten sitä valvontaa lisätään, niin että se on kaikille selvä, mitä siellä oikeasti pitää tehdä ja saa tehdä. Ei mulla muuta. Olkaa hyvä. Kellä on mieli nopein, niin saa vastata. Joo, tässä asiassa mieli on nopea. Äsken aina ei ole, niin kuin olette huomannut, mutta niin. Joo, kyllä Suomessa mun mielestä valvonta aika hyvällä tolalla. Se Raakkutapaus oli just esimerkki, että eihän nyt mikään metsäfirma halua noin huonoa julkisuutta, mitä sitten tuli sitten Raakkutapauksesta. Meillä on käytössä semmoisia tietokoneohjelmia, kännykällähän ne on semmoisia työohjelmia, että se on niin tarkkaa, että se näkee, että missä mä kuljen, jos mä menen väärään paikkaan, niin sitä alkaa kuulla tosi ikävä ääni ja sitä ei saa millään pois sitä ääntä. Että mä kuulen heti sen, jos mä menen jonnekin luonnonsuojelualueelle tai edes lähelle sitä, että vaikka haluaisi, niin ei pääse kivasti hävittämään mitään kymppikohdetta metsälain mukaista tärkeää elinympäristöä. Saako? Joo, oikein kiitos, oikein hyvät kommentit ja puheenvuoro. Minusta tuossa on tosi hyvä vinkki, jota täytyy huolehtia, eli se on aika olennaista juuri se, että jos on virkistyskäyttöä. Täällä oli Reetallekin puheenvuoro sitä, että pitääkö pyörällä päästä joka maastoon, sehän kuluttaa eri lailla. Eli nämä pitää, koska se pitää tehdä erilainen reitistö, niin nämä merkinnät on tosi tärkeitä, kun niitä sitten vaan luetaan ja katsotaan ja kunnioitetaan niitä merkintöjä. Pitää olla myös täällä Tampereen seudulla hyvä huomio. Ja tosiaan kaikissa merkitään, kun rakennetaan, niin sinnehän merkitään tosiaan mitkä puut säilytetään. Ja toi viesti kyllä tulee aina ja toi on aika olennainen, että mitenkä ne pitäisi sanktioida tai miten sillä tosiaan siellä työmaalla ohjastetaan se, että näitä ei kaadeta, koska sitten usein näkyy, että on parturoitu kokonaan. Tämä on yksi asia semmoinen, että pitää nyt myös tarkastella tuolla, että miten siihen voidaan huomattavasti paremmin puuttua. Joo, kiitos. Toi on tosi hyvä ja tärkeä kysymys, koska tavallaan kyllähän me voidaan ohjeistaa, että just mille alueelle rakennetaan, mitkä puut ikään kuin on koskemattomia. Ja toi, mitä niin kuin Markus ja Anne nosti hyvin esiin, niin on se, että meillähän on jo työkalut. Ja tavallaan se on niin hyvä lähtökohta. Mä itse näen, että koska kaupunki tavallaan ne päätökset tekee, että mistä kaadetaan ja mitäkin, niin se vastuu on lopulta meillä. Ja me ei voida ikään kuin vaan vyöryttää sitä sinne niin kuin
tavallaan toimittajalle, joka sitten ne puut lopulta kaataa, vaan mä näen, että meidän pitää muuttaa mallia semmoiseksi, että se väärän puun kaataminen on niin kova hinta, että kyllä sitten siellä niinku paikan päällä katsotaan, että mikä puu on ok tai mikä ei. Niin mennään taas jälleen kerran siihen, että miten asioita mittaroidaan, miten niille asetetaan hintaa. Ja jos me halutaan, että oikeat puut säilyy, niin sitten ne pitää asettaa semmoiseen arvoon, että ne myös säilyy. Mä voisin tästä jatkaa. Yksi kysymys on tietysti tämä ikään kuin se säilytettävien puiden kysymys, mutta toinen myös toki on koneurien sijoittelu ja tavallaan se koko työprosessi myös tästä toisinaan tulee semmoista kriittistä palautetta, että ei hoidettu hommia aivan nappiin. Mitä tähän maastopyöräilykysymykseen tulee, niin se tavallaan niin kuluminen, mitä me nyt nähdään monessa paikassa, on huolestuttavaa. Kaikki metsässä kulkeminen kuluttaa ja vaikuttaa erityisesti niihin ikään kuin metsän pohjan kasveihin, ja meidän täytyy tavallaan varmistaa, että myös se niin jotenkin kohdevalikoima, joihin ihmiset ohjautuu, on riittävän monipuolinen, jotta se suurin kuormitus ei osu vaan harvoille alueille. Jonkin verran näitä tavallaan reittejä on. Mä täytyy sanoa, että mä en ole täysin vakuuttunut siitä, kuinka paljon ne vaikuttaa, ja mä tavallaan niin mielelläni näkisin myös sitä vahvempaa rajoittamista, mutta ehkä myös tässä semmoinen tavallaan tarkka seurantatieto on myös aivan erittäin oleellista, jotta politiikka voi tehdä mahdollisimman vaikuttavia päätöksiä. Reeta haluaa vielä kommentoida. No, tässä on kyllä aika lailla kaikki tullut. En usko, että mun kommentilla on kauheasti lisäarvoa, mutta joo, se on kyllä tosi tärkeää, että merkitään niitä reittejä ja huolehditaan siitä, että myöskin noudatetaan sitten niitä merkintöjä. Kiitos. Täällä oli seuraava. Mulla on oikeastaan 2 kysymystä, mutta otetaan tähän reitteihin liittyvä kysymys nyt ensimmäisenä ja pyydän toisen vuoron sitten. Mun näkemykseni Kaupista on vähän ongelma, että me ollaan ikään kuin asukkaita ei ole kuunneltu, mitä siellä halutaan tehdä, että näitä latuja on levennetty ja vastaavaa. Ja tämän takia esimerkiksi tämä Reetan kommentti, että ei maastopyöräilyä Kauppiin särähti todella pahasti korviin. Tutkimustiedon valolla maastopyöräilyn kulutusvaikutus on täysin sama kuin kävelyllä. Ja tuossa on tehty myös tutkimuksia esimerkiksi maastopyöräilytapahtumista, missä on todella hurjaa kulutusta ja kokonaisuudessa kokonaisuus on maastovaurioita on vähäiset. Eli tässä oli niin näkemys, että ei ollut tutkimustietoa pohjalla, mutta haluttiin heti poissulkea jotain käyttäjiä, jotain luontoliikunnan muotoja. Ja mun mielestä on tosi huolestuttava ajatus niin kuin kättelyssä lähteä tähän. Ja me varmasti kyllä kaikki ymmärretään, että tuolla on hirveä käyttöpaine ja varmasti osa alueesta pitää niin kuin on järkevä jopa kieltää ihan kävelykin ja tosiaan merkata näitä väyliä ja näin edespäin. Ja mun kysymys on, kuka nämä päätökset tekee ja miten te ottaisitte asukkaita tähän prosessiin mukaan? Anne, ole hyvä. No niin. Vastaan siihen, että osallisuus on oleellista ja osallisuus hyvin varhaisessa vaiheessa, oikeastaan ennen kuin kauheasti on mitään suunniteltukaan, vaan silloin heti osallistetaan ja eri ikäisiä osallistetaan ja usein erilaisia seuroja ja yhdistyksiä osallistetaan. Ehkä se tulee aktiivisia, mutta itse haluaisin ihan semmoisen niin kuin kuntalaisen, joka ei tuokka sinne mikään niin kuin tahon ääntä, vaan yksittäisen eri-ikäisten ääntä. Ja niitä osallisuuden keinoja on edelleen kehitettävä. Ja on menty eteenpäin, mutta edelleen pitää löytää niitä hiljaisia ääniä, sellaisia ääniä, jotka ihmiset kuitenkin toimii ja liikkuu, mutta ne ei sitten kuitenkaan osallistu, tai ne pitäisi löytää sieltä ne osalliset. Niin halusin tähän erityisesti ottaa huomioon, että osallisuus on tosi tärkeää ja sillä pitää olla jotain vaikutusta, mutta nehän on kompromissit, jos siellä on hyvin ristikkäisiä ääniä, niin sitten pitää miettiä, mitä tälle alueelle, voidaanko näitä toiveita mahdollisesti sit toteuttaa jossain muulla alueella. Reetalla oli. Joo, kiitos. No ensinnäkin sanon sen, että en ollut totaalisesti kieltämässä maastopyöräilyä, vaan sanoin, että sitä ei tarvitse olla joka paikassa. Se on eri asia kuin totaalikieltäminen. Mutta olen silti kyllä eri mieltä siitä, että kuinka se aiheuttaa eroosio ja kuluttaa sitä maanpintaa eri tavalla kuin kävely. Mutta ei lähdetä nyt kinastelemaan tästä enempää. Mutta mäkin olen lukenut erilaisia tutkimuksia, mutta ilmeisesti olemme eri tutkimustiedon äärellä tässä. Mutta
Joo, tästä osallistamisesta, niin siihen täytyy kyllä tosiaan löytää vähän erilaisia keinoja ja sekin huomataan ihan jo pelkästään tässä, että niitä erilaisia mielipiteitä löytyy. Että ne, jotka käyvät siellä kaupissa hiihtämässä, niin varmaan priorisoi sitä, että siellä on ladut kunnossa. Ja ne, jotka käy siellä suunnistamassa tai jotka käy siellä vaan nauttimassa siitä ympäröivästä luonnosta, niin paljon kuin on käyttäjiä, niin paljon on niitä mielipiteitä, mutta just silti sekin, että kaikkien mielipide pitäisi mahdollisuuksien mukaan saada kuuluviin. Ja niitä keinoja täytyy löytää. Että edelleen on näitä perinteisiä asukasiltoja, mitä kaupunki järjestää, mutta kaikkihan sinne ei todellakaan saavu. Että sitten ihan digitaaliset yhteydenotot ja muut, niin vaan niin kuin paremmin saavutettaviksi eri tahoille. Kiitos. Hyvä. Markus, Tiina, Miki. Joo, kyllähän tuommoisessa päätöksenteossa tietenkin olisi hyvä järjestää asukaskyselyjä, ja se on tietenkin vallanpitäjien kannalta hyvä, kun se on sellainen selkänoja, että jos ruvetaan kyseenalaista, että miksi päätitte näin, niin voi sanoa, että hei, me tehtiin tämmöinen kysely, että näin kansa haluaa sitten. Jos ollaan vähän ymmällä, niin se on hyvä hakea konsultaatiota sitten paikallisilta asukkailta. Ja mulla on kyllä myötätuntoa pyöräilyharrastusta kohtaan, että jos se nyt vähän kuluttaakin sitä maaperää, niin mun mielestä se on ihan kohtuullinen vaihtokauppa, että se on sen verran hyvä urheiluharrastus tuo maastopyöräily. Urjapäitten hommaa. Yes. Mä niinku itse näen, että jotenkin, ketä kuullaan, niin kyllä se niinku loppuviimein on meidän päättäjien vastuulla. Ja se ehkä mikä niinku, tää tavallaan tämmöinen ihmisten osallistaminen ja osallisuus, niin se on suoraan sitä, mitä mä teen myös töissä. Ja se, mikä mua jotenkin niinku kuntapäätöksenteossa aina hirvittää, on se, että me käytetään tosi perinteisiä metodeja, joista tiedetään jo, että niiden kautta kuullaan vain tiettyjen ihmisryhmien ääni. Ja se on mun mielestä se ongelma. Eli me päädytään niin kuin helposti sellaiseen tilanteeseen vaikka lautakunnassa, että me katsotaan, että me ollaan saatu nyt tämmöinen vaikka mielipidekysely siitä tämmöiset tulokset, mutta sitten me niin kuin ei välttämättä mietitä sitä, että ketä me ei olla kuultu. Ja siitä saattaa tulla semmoisia niin kuin tiettyjä vinoumia myös siihen päätöksentekoon, jos tavallaan mennään vaan suoraan sillä, että ikään kuin mitä ollaan saatu ulos mielipiteinä. Ja sen takia mun mielestä niin kuin ihan ehdottomasti ensi kaudella tätä puolta pitää, se on toki aika semmoinen niin kuin operatiivinen asia, mutta lopulta se vaikuttaa niin vahvasti siihen, että miten päätöksiä tehdään, kenen ääni kuuluu, että sitä niin kuin pitää kyllä uudistaa ja työkaluja siihen löytyy valtavasti, mutta se, että miten vaikka kaupunki ottaa niitä käyttöön, niin on aika pitkälti siitä kiinni, että ymmärtääkö päätöksentekijät, että millaisia erilaisia vaihtoehtoja on olemassa ja laitaanko niihin siis yksinkertaisesti rahaa. Mä kaikkiaan puhun hurjasti mieluummin demokratian vahvistamisesta kuin osallisuudesta. Me ollaan nähty eri puolilla aika monenlaisia osallistamishankkeita, jotka ehkä tuntuu siltä, että on pikemminkin pyritty legitimoimaan jotain ikään kuin tulossa olevaa päätöstä, ja myös sit tosiaan nämä edustuksellisuuteen liittyvät ongelmat on tosi merkittäviä. Ja mä niin ajattelen, että ensisijaisesti poliittisen järjestelmän tehtävä on varmistaa, että kaikkien kaupunkilaisten ääni kuuluu. Me tarvitaan siihen rinnalle tietoa, ja musta esimerkiksi tässä jotenkin viime aikoina, vaikka kaupissa nähty tai tämän metsienhoidon toimintamallin valmistelussa nähty käytäntö, että mennään suoraan sinne kentälle ja etsitään sieltä ihmisiä ja kysytään heiltä, että mikä heidän näkemyksensä on, niin on mun mielestä semmoista tosi hyvää innovatiivisuutta. Mutta sitten samaan aikaan, kun me puhutaan luonnosta, niin luonto ei voi kertoa, mitä mieltä se on, eikä tulevat sukupolvet voi osallistua tähän keskusteluun. Eli sikäli toivon myös, että kun tällaista ikään kuin osallistumisprosessien kautta syntynyttä informaatiota tulkitaan, niin muistetaan myös tämä kehys. Ja ehkä hirvittävän tärkeää myös varmistaa kaiken päätöksenteon avoimuus, koska jos päätösprosesseista ei saa tietoa, niin kaupunkilaisilla ei ole mahdollisuutta osallistua julkiseen keskusteluun. Kiitos. Hei, mä olen Mari Maasilta ja Nekalasta ja olen tietenkin kiinnostunut Viidesjärven eteläpuolisesta alueesta. Mä olen ollut itse mukana jonkun 4-5 vuotta siinä kansalaistoiminnassa, mitä sen puolustamiseksi on tehty, ja nythän se on tosi ajankohtainen asia, ja siksi mä olisin kiinnostunut kuulemaan teidän kaikkien käsityksen siitä, että mitä mieltä te olette tästä viimeisestä kaavaehdotuksesta, eli siis mä oon seurannut ne kaikki, mitä siinä on tehty, ja edelleenkin niin tämän meidän kansalaisaloitteen
mukaan, niin siellä on isoja ongelmia esimerkiksi siihen liittyen, että sinne on kaavoitettu se koirapuisto ja sitten siinä on tämmöinen, jota kutsutaan niin kuin luonnonmukaiseksi leikkipuistoksi. Ja sitten sit siellä on myöskin mun mielestä täysin ylimitoitettu parkkipaikka. No, voisin luetella vähän lisääkin. Se on mennyt tosi paljon eteenpäin se suunnitelma ja se on niin kuin parantunut, mutta edelleenkin tuntuu, että siellä ei ole niin kuin lainkaan siihen ihan keskeisimpään asiaan niin kuin otettu sellaista kantaa kuin mitä on toivottu, eli että se alue ennallistettaisiin. Ennallistaminen ei mun mielestä tarkoita sitä, että sinne tulee lisää liikennettä, että sinne tulee lisää autoja, että sinne tulee rakennettu puisto, joka vaikka se olisi kuinka luonnonmukainen, niin se ei ole sama kuin se, että lapset saa kiipeillä puissa ja juosta pusikoissa. Ja mun kysymykseni nyt sitten onkin, että kun tämä tulee seuraavaksi käsittelyyn, niin mitä teistä kukakin ajattelee tästä suunnitelmasta ja miten te haluaisitte sen alueen säilyttää tai muuttaa? Missä järjestyksessä? Mennäänkö järjestyksessä vai mennäänkö siitä vaikka Mitjalla? Jos siitä aloittaa Markus. Mitja, Markus. Aloitan vaan. Iidesjärvihän on tosi pieni alue ja jotenkin mua hämmentää tätä kaavaehdotusta lukiessani, että tuntuu, että se on suunniteltu sellaiselle määrälle ihmisiä, joita se alueen luonto ei kestä. Mä tavallaan niin hahmotan ehkä ajatuksen siitä, että vaikka joku nuotiopaikka voi olla perusteltu sellaisten niin oma-aloitteisesti laittomasti perustettujen nuotioiden ja tällaisten torjumiseksi, okei. Mutta nyt niin tuntuu, että sinne ikään kuin myös pyritään niin tietoisesti tuomaan oleellisesti enemmän ihmisliikennettä. Ja sen sijaan, että prioriteetti olisi sen alueen luonnon ennallistamisessa, niin prioriteetti nyt kuitenkin sit tuntuu olevan ihmisten virkistysmahdollisuuksissa. Ja se on kyllä tämän kaavan suhteen väärä suunta. Ja musta on jotenkin tosi erikoista, miten silloin kun puhutaan ikään kuin ylätasolla, niin tamperelaisessa politiikassahan ihmiset on tosi voimakkaasti ottaneet kantaa Iidesjärven puolesta, mutta nyt jotenkin tuntuu, että mitä lähemmäs päätöksentekoa mennään, niin sitä enemmän siellä sit on horjuntaa. Ja kyllä mä tosiaan näen, että kaavassa on sitä korjattavaa kyllä varsin merkittävästi. Sinänsähän alue varmasti kaipaa siis laajemmin Järvensivun ekalla monenlaisia toimenpiteitä. Tätä keskustelua tästä kaavastahan on käyty muun muassa segregaation torjunnan viitekehyksessä. Se on tosi tärkeä tavoite, mutta ehkä luonnonsuojelualue ei ole se paikka, jossa se on nimenomaan se ykkösprioriteetti. Et näitä tavoitteita voidaan hoitaa myös muualla. Ja Nekalassa ja Järvensivullahan on paljon semmoista ikään kuin tosi niin luontoarvoiltaan köyhiä puistoja, ja mä toivoisin myös painotusta sinne, koska siellä on paljon semmoisia toimenpiteitä, joilla voidaan sitä virkistysarvoa ihmisten näkökulmasta lisätä. Kiitos. Markus. Eilen justiinsa kävelin sitten ohitte, että se, mistä sä puhuit, tämä Iidesjärven eteläpuolinen ranta, niin on onnistunut esimerkki siitä eri käyttömuotojen yhteensovittamisesta. Sillä on aivan erityisiä luontoarvoja, koska se on rantaa, koska siinä on kaislikkoa, ja koska se pinta-ala ei kuitenkaan ole niin iso, että siinä menetettäisiin kohtuuttomasti taloudellisia intressejä. Sillä on ihan erilaisia taloudellisia arvoja, mitä vaan jollakin metsäpalstalla, johon ei liity mitään se erikoisempaa. Että kyllä mä se pitäisi ennallaan ja en lähtisi ylihoitamaan, niin kuin sä sanoit, kritisoit sitä ennallistamista, että siinä on ylihoitamista ja tämmöistä liikapanostamista. Että se on kyllä nykyisellä ihan hyvä semmoisena kuin se on. Olisiko Reetulta sieltä sitten? Yes. Joo, itse tosiaan siellä yhdyskuntalautakunnassa istun ja tämä kyseinen Iidesjärven kaava on meillä siellä pyörinyt jo useamman kerran ja en ole ollut siihen tyytyväinen ja tästä koirapuistostakin kritisoin siitä, että miksi sinne sellaista olisi tulossa. Se järvi itsessäänhän ei ole tämmöiseen mihinkään virkistyskäyttöön sopiva, koska se veden laatu on erittäin heikkoa, eikä siinä kyllä mitään niin kuin semmoista selvää parannusta kyllä tule tapahtuunkaan, vaikka sille mitä tekisi. Ja en kyllä niin kuin edelleenkään ole tyytyväinen siihen, vaikka ollaan vähän parempaan suuntaan menty tässä kaavaprosessin aikana, mutta ei se kyllä
ei se kyllä vieläkään ole semmoinen, mikä olisi toivottavaa. Että ei kans itse niin kuin ymmärrä, minkä takia siitä tehdään niin sellaista rakennettua ympäristöä ja sitten se semmoinen niin kuin luontoarvot siitä katoaa. Että sehän on tosi monipuolinen linnuston kannalta, että niitä lintuharrastajia siellä kyllä riittää. Ja sitten pelkää myöskin sitä, että se osa-alue siitä kanssa sitten, niin kun, jos ei nyt tuhoudu, mutta ainakin sitten saattaa vähän niin kuin järkkyä tämä tilanne sitten, että ne linnut ei siellä niin viihdy, jos sitä kovasti ruvetaan sörkkiä sitä aluetta. Että toivon, että saadaan siihen vielä muutoksia tehtyä ja enemmän semmoiseen luonnonmukaiseen tilaan sitä pistettyä. Kiitoksia. Olen ollut sinne ajamassa sitä luonnonsuojelualuetta ja siltä kantilta katson Iidesjärven aluetta. Se on Lintujärvi ja silloin pitää miettiä, että miten siellä sitten, kun Lintujärvi on tuollaisella paikalla Tampereen kaupungissa, niin miten ne rannat, silloin voidaanko niitä millä tavalla muokata. Mä olen sen nuotiopaikan kannalla. Mä olen siinä paljon retkeilyjä nähnyt, että on ehkä hyvä, että keskitetään sinne semmoinen nuotiopaikka. Ja sitten olen myös ajanut esteettömiä lintutorneja tai mahdollisuutta yhdenvertaisuuden takia, että jos sinne osataan suunnitella hyvä tämmöinen esteetön lintutornin tyyppinen paikka, niin olen niiden kannalla. En ymmärrä sitä, miksi luonnonmukaiseen tilaan lähdetään rakentamaan varta vasten, että sit pitää reilusti sallia, että siellä voidaan puissa kiivetä ja leikkiä. Sehän on niin kuin kaikista paras vaihtoehto, että ei rakennettua ympäristöä niin kuin väkisin tuon tyyppiselle alueelle. Et ehkä nämä on ne asiat, joita mä niin kuin eniten mietin siellä, mutta lähdetään, että se on Lintujärvi, merkittävä retkeilyalue, ja sitten täytyy tarkkaan miettiä, mitä sille alueelle voidaan lisää tehdä ja miten se on ne linnut siellä niin kuin etusijalla tässä tapauksessa. Sitten mä vähän ihmettelen edelleen sitä kaatopaikan niin kuin, se on minusta aika se on kaatopaikka, että onko ne kaikki tutkimukset kaikki niin hyviä, että sille voidaan jotain tehdä. Sehän on myös lintujen paikka. Ei se välttämättä monenkaan silmästä ole kaunis paikka, mutta se on sinne muotoutunut vuosien mittaan. Sitten vielä Tiina. Joo, kiitos. Tiivistän ehkä, koska tässä on ollut vahvaa nyökyttelyä, mutta toi kaatopaikan kunnostus on sellainen asia, mikä on puhututtanut aika paljon, ja sehän pitää siis ehdottomasti tehdä turvallisesti, että ainakaan lisää niin kuin haittaa luonnolle siitä ei saa tulla. Se mun mielestä pitää olla se lähtökohta ja myös se, että kaikki muutokset, mitä siellä tehdään, niin pitää monimuotoistaa sitä luontoa alueella. Ja niin kuin Reeta hyvin kuvasi, niin ei meidän lautakunnassa, en tiedä, että kukaan olisi tyytyväinen, mutta tavallaan tämä on niin kuin aika raskas, mutta kuitenkin niin kuin osallistamisen vaihe. Ja sen jälkeen tätä siis uskoisin, että tullaan muokkaamaan aika paljonkin, että mitä sinne tehdään. Ja niin kuin esimerkkinä siitä, että minkä takia näitä toimintoja tulee tähän alueelle, niin yksi on vaikka se, että leikkipaikka toisaalta on päätetty poistaa, joten tässä nyt sitten on päätetty, että kun tätä aluetta muokataan, niin se voisi tänne ikään kuin tulla tupsahtaa. Ja tämä on mun mielestä jotenkin niin kuin hölmöä, että me ollaan raivattu jostain jo leikkipaikalle tila, ja sitten jostain syystä, koska se pitäisi kunnostaa, niin sitä ei halutakaan tehdä siellä, vaan se tuotaisiin muualle. Ja tämä on siis tehty viime kaudella tämä päätös, ja nämä asiat ei niinku linkity toisiinsa, ja se on mun mielestä meidän niinku päätöksenteon ongelma, että kun me tehdään päätöksiä, niin me ei ymmärrätä sitä välttämättä, että miten se tulee sitten tulevaisuudessa ikään kuin vähän niin kuin uudestaan meidän eteen niin kuin tässä tapauksessa, ja mä en myöskään jotenkin näe alueen kannalta sitä, että vähän niin kuin kaikki toiminnot koitetaan väkisin tunkea just niin kuin samaan paikkaan, vaan esimerkiksi se koirapuisto, sille varmasti olisi tilaa jossain muualla, leikkipaikalle olisi varmasti tilaa jossain muualla, ja se myös hyödyttäisi niin kuin alueen käyttäjiä, että he pystyvät ikään kuin olemaan muuallakin alueella, eikä kaikki samassa paikkaa. Kiitoksia. Vielä on aikaa ehkä muutamalle kysymykselle. Pidetään vastaukset ja koitetaan tehdä sellaiset tiiviit vielä vastaukset loppuun. Voitaisiin muutama kysymys vielä tähän täältä seuraava. Yritän olla tiivis. Mitäs mieltä olette? Pitääkö kaikki yleiskaavassa rakentamiselle merkityt alueet käyttää? Esimerkki Tesomalla lähimetsä kaadettiin, siinä oli liito-oravan kulkureitti ja puustosta rämettä. Ja sitten Kirsanpäähän vanhalle teollisuusalueelle rakennetaan nyt koko ajan runsaasti kerrostaloja. Myös Tesoman keskus on tosi tiheä.
Eli tällä tavalla syödään kaikki pienetkin lähimetsät. Nyt se on aivan silvottu tosiaan mennyttä. Tiina, ole hyvä. Lyhyet mielellään alle 30 Mun mielestä ei pidä, ja meillä on muutenkin yleiskaavassa asioita, mitä me ei tällä hetkelläkään noudateta ja mitkä ei selkeästi vastaa tätä päivää, niin se, että me pystyttäisiin nopeammin päivittämään meidän niin kaavatasoja, olisi tosi tärkeää. Haluan vastata liito-oraviin. Liito-oravat on jostakin syystä minulle tämmöinen yksi suojelupaikka, ja niitähän selvitetään, mutta mua harmittaa se, että sit kun liito-oravan reittejä puustoa kaadetaan, niin sitten sinne pitää tuoda semmoisia niin kuin uusia puita heille sinne valmiiksi, että liito-oravat mukaan niissä menee, ja valitettavasti kun on näitä vahtinut, niin niitä ei ole sitten tullut näitä rakenteita sinne liito-oravia varten, että olen kyllä ihmeessäni, jos näin on käynyt, että liito-oravan reitille on siellä tehty muutoksia. Tästä en ollut tietoinen. Mä olin näin tiivis. Mä innostuin liito-oravista. Joo, mä oon samaa mieltä, että ei pidä kaikkea rakentaa, mikä on yleiskaavassa kaavoitettu. Ja sitten, mitähän mä menin ihan sekaisin tässä, mitä mä olin sanomassa. Liito-oravat. Juu, ei, aivan. Eli sitten tuosta lähiluonnosta ja lähimetsästä, niin mä toivon, että pieniäkin plänttejä on kuntalaisten helposti saavutettavissa, että se on erittäin tärkeää, että ei ole kenelläkään pitkä matka sinne luonnon äärelle. On ihan selvää, että kun me puhutaan jostain luonnon kaltaista asiasta, jossa semmoinen poliittinen mielipideilmasto on nopeassa muutoksessa ja aiheen niin semmoinen priorisointi on jotenkin muuttunut kaupunkilaisten keskuudessa tosi nopeasti, niin se mitä meillä on vaikka niin yleiskaavatasolla päätetty, niin se ei vastaa sitä, että mitä ihmiset haluaa, ja musta on ihan tosi oleellista, että kun mennään tavallaan lähemmäs niitä päätöksiä, niin meidän täytyy huomioida se muutos, joka ihmisten arvoissa onneksi on myös käynnissä, ja tavallaan olla valmiita ottaa varsin joustavasti ja nopealla aikavälillä semmoista muuttuneita kantoja myös yksittäisten alueiden suhteen vastaan ja korjaamaan kurssia. Vastaus kysymykseesi, että ei pidä, ja niin kuin just sanottiin, niin pitää sen kuunnella vähän kansalaisten mielipidettä, jos tulee joku pirunmoinen adressi jostakin asiasta, että tämä pitää säästää, niin kyllähän se tietenkin painaa vaakakupissa ja kans järjestöjen mielipiteet painaa siinä. Ei niitä suunnitelmia tarvitse aina orjallisesti noudattaa, että niihin ei pidä hirttäytyä. Kiitoksia. Täältä sitten seuraava. Asun tuolla Länsi-Tampereella, ja nyt haluaisin, kun sanottiin täällä näistä pienemmistäkin lähimetsistä, vieläkö meinaatte pistää kaikki nurin Amurinmettästäkin puut? Viimeisekin. Ja sitten Pölkkylänniemi ihan tuhottiin jo. Entäs Pölkkylän mettä? Kuinka sen kanssa käy? Säilytetäänkö se vai pistetäänkö se taloja täyteen? No sitten lähdetään menemään sieltä eteenpäin Lentävänniemeen ja mennään Reuharinniemeen. Onko Reuharinniemi ja Reuharin saari jo päätetty rakentaa? Ainakin tässä tuli lupaus, että kaikki mikä on kaavoitettu, niin ei välttämättä tarvitse rakentaa. En tiedä miten menee, mutta mä ajattelin, että mä muutan kohta Tampereen keskustaan asuun. Niin siellä on ainakin, saa vapaasti hengittää. Se on meinaa keskustarilta 70 kilometriä Peiskoon päin. Tampereen keskusta, maantieteellinen. Joku Sity on tuossa, jossa ei ole mitään mutta kuin kaljakuppiloita jalkakäytäville. Siellä mä en viihdy. Kiitos. Olkaa hyvä. Mä voin täältä napata ensimmäisenä. Itse kyllä näen asian niin, että tosiaan se, mitä kaavassa on, niin kaikkea ei tarvitse rakentaa. Ja enkä nyt näe, että Reuharin saarta tai Reuharin niemeä pistetään kokonaan matalaksi puusta tai mitään muutakaan aluetta tarvitsee pistää kokonaan puuttomaksi. Että kyllä sitä lähiluontoa pitää olla. Itse on siinä onnellisessa asemassa vuoreslaisena, että se on kaavoitettu ja suunniteltu niin, että jokaisella on pääsy helposti sinne metsään ja puistoalueelle ja muuta. Että se on sellainen, mistä on erittäin tyytyväinen ja sen takia on viihtynytkin. Mutta kyllä tosiaan täytyy huolehtia, että kaikilla täällä Tampereella on mahdollisuus päästä lähiluontoon.
sanon nopeasti, että kaupungissahan tehdään tämmöinen tarkennettu kaavoitusohjelma. Ja kaavathan kestää onneksi välillä liian kauan ja siitä ei olla tyytyväisiä, mutta kun vuosia menee tosi paljon, niin kyllä minusta silloin pitää poliitikkojenkin rohkeasti katsoa, että onko aika mennyt jo ohi ja tämmöisiä päätöksiä emme enää tee. Eli mun mielestä sitä pitää tarkastella sitä kaavoitusohjelmaakin sitten valtuustokauden aikanakin jo. Joo, tästä on hyvä jatkaa, koska aikaisemmin trendinä oli esimerkiksi se, että täydennysrakentaminen tehtiin silleen, että ensin puretaan ja sitten tulee uusi tilalle. Ja nythän tässä niin kuin aika lyhyenkin ajan sisällä niin tämä on ollut sellainen trendi, mistä on päästy pikkuhiljaa eroon, että tavallaan mennään niin kuin säilyttävän täydennysrakentamisen kautta. Ja mä niin kuin näen, että jo tämän kauden aikana painotus siihen, että miten luontoa säästetään tai miten luontoa nimenomaan annetaan olla rauhassa, niin sekin on muuttunut, jolloin myös sen päätöksenteon ja niiden suunnitelmien pitää muuttua. Mitja, Markus, saa kommentoida? Ei voi myös vastata. Joo, todettakoon, että tässä yhdyskuntalautakunnan väellä on taatusti ajankohtaisempaa tietoa näistä kuin mun jotenkin tietoni on sen verran hataralla pohjalla. Mä teen poliitikolle jotain poikkeuksellista ja vastaan kysymyksiä. Mulla ei ole oikein mitään tietoa noista kohteista, mitä sä luettelit, että mä voisin antaa vain jotain viisasteluja yleisellä tasolla, mutta enpä taida nyt antaa kuitenkaan. Se on rehtiä. Täältä oli vielä. Maria lähden Suomen luonnonsuojeluliiton Pirkanmaan piirin hallituksesta. Vaikka nyt teema on metsävaalipaneeli, niin muistutan sitä, että metsät ja järvet liittyy tosi tärkeästi yhteen. Ja näiden hoitamattomien metsien merkitys veden puhtaudelle on tosi tärkeää. Eli jos niin kuin jostain jätetään hoitamatta, niin mieluiten sitä rantaa. Että toivon, ettei semmoinen kehitys Tampereella iske niin kuin Pirkkalassa, että siellä loistaa vaan valkoiset rakennukset siitä vedeen, että mieluiten sitten jätetään sitä metsäkaistaletta sinne järven rantaan. Ja sitten kysyn, että oletteko kuulleet sellaisesta Kaukajärvi-Pitkäjärvi-alueen luonnonsuojelun aloitteesta? Kyllä ollaan kuultu, joo. Joo, ja kyllä on ollut, voin sanoa sen verran, että on ollut myöskin sun kanssakin jopa tuolla Ilkon kohteeseen tutustumassa, että kyllä se on tuttu paikka ja itse olen asunutkin aikanaan siinä Pitkäjärven kupeessa, että tiedän kyllä kyseisen paikan ja se on erittäin tärkeä luontoarvoilta. Mä oon aivan viime aikoina herännyt ajattelemaan sitä, että kuinka iso osa meidän tamperelaisesta luontokeskustelusta liittyy nimenomaan metsiin, ja vaikka Tampere on semmoinen vesistöjenkin kaupunki, niin se ei oikeastaan näissä keskusteluissa näy. Sen takia munkin ymmärrykseni asiasta varmasti jotenkin liian ohutta, mutta mä toivon, että nämä aiheet nousee vahvemmin politiikassa framille, ja sikäli mä oon tosi tyytyväinen myös siihen, että tämä nousi myös yleisesti tämä vesistönäkökulma. Mä uskon, että tämän teeman painoarvo tulee tulevaisuudessa kasvamaan. Anne, ole hyvä. Joo, sanon sen verran, että nyt kun Viinikanlahteen suunnitellaan asuinaluetta, niin siinä on aika paljon tulossa rantarakentamista, että on hyvä, että tiivistetään sitten siihen sitä rantarakentamisen tavoitetta, että kyllä rantoja pitää jättää muuhunkin käyttöön kuin rakentamiseen, onneksi niitä on, mutta järvien tilanne on tosi merkittävä asia, hyvä, että otit esille sen. Markus. Joo, voin kertoa iloisia asioita, että sitä rantojen käsittelyä säädellään jo nykyään, että metsälakihan velvoittaa jättämään suojavyöhykkeitä, että vaikka se itse metsä hakattaisiin ihan kokonaan aukoksi, niin ei rantaa asti ikinä vedetä, että se pitää jättää muutama 10 metriä rantaa hakkaamatta siinäkin tapauksessa. Ja sun toinen kysymys, mikä se olikaan, mä unohdin. Kaukajärvi, Pitkäjärvi. En ole kuullut siitä, joo. Sehän se olikin. Ei mulla enää mitään täydennettävää. Ehkä meillä on vielä viimeiselle lyhyille tässä aikaa. Täällä olisi käsiä ylhäällä. Valitettavasti täältä on tullut. Lyhyesti kommentoida Reeta sun sanomista siitä, kun sä sanoit, että eihän me vähät suomalaiset kuormitetaan luonnon kantokykyä, että meitä on niin vähän, niin sehän ei pidä paikkaansa. Meidän osalta maapallon luonnonresurssien ylikulutuspäivä tulee tuossa 6. huhtikuuta tänä vuonna, että me kulutetaan 4 maapalloa.
Ja sitten mä haluaisin kysyä sulta, että minkä takia kokoomus ei ole mukana siinä demareiden, vihreiden ja vasemmistoliiton Kauppinihaman suojelualoitteessa tai sitten tässä perussuomalaisten vähän vaatimattomammassa aloitteessa. Kiitos. Joo, kiitos. Mä vastaan ensin tähän aloiteasiaan. Itse en ole tällä hetkellä valtuutettu, vaan varavaltuutettu, että en ole ollut yhdessäkään valtuuston kokouksessa nyt tällä kaudella, että on ollut parina edellisenä kautena on ollut valtuutettuna. Että mä en osaa nyt vastata sitten siihen meidän ryhmän puolesta, että mikä siellä on ollut ajatus, että en tosiaan kuulu meidän valtuustoryhmän kokoonpanoon. Että itse varmasti olisin allekirjoittanut. Ja tähän kantokykyasiaan tarkoitin sillä lähinnä sitä, että en koe, että meidän väestömäärä on sellainen, jota tarvitsisi ruveta rajoittamaan tämän niin kuin luonnon takia. Se oli se kysymys, josta puhuttiin, että kuinka ruvetaan että pitäisikö rajoittaa Tampereen niin kuin asukasmäärää jollain tapaa. Niin se oli lähinnä niin kuin se, että emme ole sellaisessa tilanteessa, että me joudutaan niin kuin tuhoamaan luontoa sen takia, että meidän asukasmäärä on niin korkea. Ehkä asettelin sanani vähän huonosti, että se ei ollut niin kuin se tarkoitus, mutta lähinnä tähän tosiaan asukasmäärä asiaan. Toivottavasti nämä vastasi. Ehkä tässä alkaa aika käydä. Kirjasto olisi kiva, kun kirjastot olisivat enemmän auki. No niin, siinä uusi Toivottavasti voitte tällaisen kulttuuriteon tehdä sitten 247 kirjastot jatkossa. Kiitoksia oikein paljon kaikille panelisteille. Mahtavaa, että olitte täällä. Kiitoksia yleisölle. YouTubeen laitetaan Suojellaan Kauppinihamaa kanavalle video, jahka sellainen saadaan tästä käsiteltyä. Äänestäkää, levittäkää sanaa. Iso kiitos ja ottakaa ehdokkaat tuossa pihalla sitten vielä lopputenttiin, koska täällä jäi niin mahtavasti vielä käsiä ilmaan, niin nyt voitte kohdennettuja kysymyksiä. Vartija tuolta tulee jo heittämään meidät pois. Kiitos.